jääkiekko on nopea taitolaji. Luistimet jalassa, se tekee siitä vaikea ja sitten siinä on hälyttömästi vauhtia. Pitää olla taitoa. Erittäin vauhdikas, fyysinen, hieno peli. 10 kenttäpelaajaa ja 2 maalivahtia taistelee, kumpi tekee enemmän maaleja ja etsii sen keinon, millä toinen joukkue voittaa. Kaikki oli ihan, että ne ei edes tiennyt, että pelaaks naisetkin lätkää. Pelaajatkin onnistuu kaikessa. Silloin niin kuin itselleenkin tulee hyvä fiilis, ai hitsi, että tällaista peliä pääsee viheltään. No mun tulee semmonen hurmos fiilis, kun Suomen maajoukkue pelaa. Jääkiekko on parhaita kasvuympäristöjä ihmiselle. Aina kun on peli on juhla. Joukkue pelaaminen ja se joukkue henki. Puukukoppi elämä. Hyökkääminen. Tulee hallille ja lähtee hallilta hymyssä suin, niin silloin se on kestävää. Silloin myös me saadaan niitä huippupelaajia, mutta me myös saadaan niitä pelaajia, jotka mielellään pelaa lätkää koko loppuelämässä. On se sitten missä tahansa höntsäjoukkuessa. Niin. No, sieltä saa parhaita kavereita ja sit siellä ei tarvii olla yksin. Se näkee semmosia iloisia punaisia poskia kasvoja. Tärkein asia juniorivalmentajalla on se, että sä osaat olla niiden juniorien kanssa. Tarvitsisi saada niin kuin tasapainoon koulunkäynti ja urheilu. Oppikäytöstavoja tai just tämmöistä niin kuin ryhmädynamiikkaa. Saada se elämänhallinta sellaiseksi niin kuin kokonaisuudessaan, että se ei olisi kuitenkaan siitä, niin kuin pelkästään sitä kiekkoa. Antaa lahtille mahdollisuus liikkua ja kasvattaa tällaiseen urheilulliseen elämäntapaan. Huonointa siinä on aina kaikki jäähyt ja semmoiset tyhmät pelaajat, jotka tekee semmoisia taklauksia tahallaan, josta mut loukkaantuu. Vastustaja pitää kunnioittaa vastustajan pelaajia, valmentajia, myös tuomareita. Ne tilanteet tapahtuu niin nopeasti ja joskus sä oot väärässä kulmassa, sä et näe kunnolla ja mitä siellä tapahtuu. Ja aina on sitten toinen osapuoli, joka on eri mieltä. Lajin kunnioitus syntyy niistä teoista, mitä lajin parissa toimivat henkilöt tekee. Se, että sä haluat voittaa siellä jäällä, niin se on yksi asia, mutta se, että sä haluat voittaa niin kuin rehellisen ja puhtaan keinon, niin se on niin kuin se kaiken A ja O. Se on respekti. SM-liigan tähtipelaajat, NHL, KHL, niin kyllähän ne on niin kuin pojille sitten niin kuin roolimalleja. Siellä urheilijan sisällä on ne isot voimavarat, millä ylletään semmoisia saavutuksia, mitä urheilija ei itsekään pysty kuvittelemaan. Huippukiekko mun mielestä toimii niin kuin esimerkkinä, mitä vaatii se, millaisen määrän työtä vaatii, millaisen määrän omistautumista vaatii se, että sä sinne pääset. Mä oon sitä mieltä, että jos joku pelaaja sitä mieltä jossain vaiheessa, että hän on valmis eikä tarvii enää oppia mitään, niin sit voi oikein lopettaa. Ei ikinä ei ole valmis. Jos on hyvä joukkue, niin se on enemmän kuin just yksilöiden summa. Ja sitä kautta varmasti tämä pieni Suomikin on pärjännyt hyvin. Kun hallille tulee, niin sä suurin piirtein tunnet kaikki. Sä tunnet sieltä kahvilan pitäjät, terottajat, kaikki muut sieltä. No joka päivä, kun mä tuun jäähalle, mä opin jotain uutta. Se ei välttämättä liity edes jääkiekkoon, mutta aina oppii jotain uutta, jos on vaan valmis ottaa vastaan asioita. No mä rakastan sitä, että mä saan jakaa kaikki tuntemukset just niiden joukkuekavereiden kanssa, oli ne sit onnistumisia tai pettymisiä. Tärkeintähän mun mielestä, että saadaan kaikki pysymään mukana. Me ollaan niin pieni maa, että meillä ei oikein varaa tehdä sitä, että pelataan joko lätkää tai putista tai salibändiä, kun pitäisi kaikkia harrastaa ja kaikki on kuitenkin urheilu. Sellaisella yhteistyöllä lajin sisällä, mutta sitten myös avoimesti eri lajien välillä. Yhä enemmän mun mielestä pitäisi niinku olla kiinnostunut siitä, mitä sille pelaajalle kuuluu muutenkin kuin jääkiekon lisäksi. Se on kunnia laittaa se Suomi-leijona päälle ja pelata maalle ja niille joukkuekavereille, ketkä siinä vieressä on. Se on sellainen asia, mikä saa päivittää mut niinku hymyillen ylös sängystä. Ja kun mä menen illan nukkumaan, vietin vieläkin jääkiekkoa ja pelkästään hyviä asioita siitä. Kuitenkin se tärkein asia on tässä ihminen ja se, että on hauskaa. Jotenkin lätkän kautta mä itse ainakin pääsen semmosiin äärimmäisiin tunnetiloihin. Suomi kun pelaa, niin siinä ei voi muuta kuin syttyä. Siellä on kaksi semmoista joukkuetta. Taitavaa joukkoa, joka haluaa voittaa ja ei sen parempaa olekaan. Et sitä ei pysty sanoa kuvailemaan. Kyllä se on aina leijonat on leijonat.
Jaa, Salmi perillä! Lapinlahden jäähalli. Jaa, KV on saapunut perille. Ja näin ollaan päädytty tähän ratkaisevaan otteluun. Minkälaista ottelua ennakoit tänään täällä Lapinlahdella? Joo, varmasti tulee tasainen kamppailu ja ehkä kaksi ekaa peliä on ollut vähän yllättynyt, että on menty niin päästä päähän, että uskon, että tänään tulee vähän hidastempoisempi, enemmän kiekkokontrollipeli kuin aiemmat kaksi finaalia, että vastustajalta KV:ltä Aalto Jouni esimerkiksi eiliseltä poissa ja myös Jokinen ja Jokierkkilä oliko myös poissa, kyllä. Eli siellä on vähän jäänyt vielä miehiä pois, mutta ydinrunko kumminkin kasassa ja Veikoilla Laakkonen ainoastaan jäänyt viime pelistä pois. Että varmasti tasainen kamppailu nähdään. Kyllä, ja tosiaan nämä joukkueet, jos ketkä tuntee hyvin toisensa, että pelaaneet monta kertaa finaaleissa vastakkain ja no totta kai runkosarjassakin, että voidaan ottaa semmoista rullakiekkomaista shakkiottelua varmaan tänään. Kyllä uskoisin, että vähän itse ihmettelin jo eilen, että Veikot oli alkuun selvästi parempi kyllä ottelussa ja pääsevät johtoon, niin sitten ehkä vähän lähtevät turhan hanankasti siihen päästöpäähän peliin, että kun olisi pystynyt vähän enemmän jäädyttämään pitämään kiekkoa ja näin ollen KV olisi joutunut turhautumaan, kun ei pääse kiekolle ollenkaan, mutta kahden jälkeen vähän kääntyi päälailla, että KV rupesikin pitämään kiekkoa ja Veikot sitten lähti pistohyökkäyksiä, niin vaan peli kääntyi, että pienestä kiinni. Kyllä, ja tämä on aika erikoinen rullakiekkokausi muutenkin ollut Suomen mittakaavassa, että nyt on runkosarjan vitonen ja kutonen vastakkain finaaleissa. Kertoo tietenkin joukkueiden sinnikkyydestä ja siitä menestymisen kulttuurista, että pystytään huononkin runkosarjan jälkeen pumppaa itsemme finaaliin, varsinkin KV, niin siellä ollaan oltu runkosarjan viimeiseltä kierrokselta asti selkä seinää vasten vähän joka pelissä ja
tultu tänne asti ja Veikolla vähän samaa hommaa, että sieltä puolivälieristä asti niin ilman mokkeja tullut tasoituksia. Kyllä. Ja tota, nyt ollaan finaalissa ja perinteikkäät joukkueet vastakkain, niin mikäs tämän parempaa keinoa päättää rullakiekkokausi kuin tämä päivä ja tämä ottelupari? Kyllä, nimenomaan just näin. Tuota, perinteikkäät joukkueet vastakkain tosiaankin tuntevat kyllä hyvin toisensa, että mikä ei tule kyllä enää yllätyksenä näillä, tällä otteluparilla. Että se on aika just paljon myös tuolla tolppien välissä, että tuota, Aarisvaara vastaan Taponen. En ole kattonut kyllä kokoonpanoa sen, että Aarisvaara on Veikolla maalissa, mutta oletan, että Taponen myös jatkaa KV:n maalissa, että tuota, sielläkin isossa osassa on pojat kyllä. On käytännössä joukkueen tärkeät pelaajat, niin kuin eilinen pelikin vähän näytti sitä, että Aarisvaara pelasi kaksi ekaa erää hyvin ja Taponen pelasi kolmos ja nelos erää hyvin ja painopisteet kääntyi sitten viimeisellä puolikkaalla sitten KV:lle, että kyllä. Se on äärimmäisen tärkeää, kuinka maalivahti onnistuu tänään. Arvovaltaisia katsojakin näköjään. Teemu Virtala. Siellä Teemu Virtala huutelee myös studioon tällä hetkellä, että mahtaako olla myös rullakiekkolegenda Teemu Virtalalla jotain asiaa tänne studion puolelle? ei ollut. Joo, mihinkin sitä jäätinkään. Joo, peliaika on, pelin alkuun on tommonen 10 minuuttia aikaa ja itse pitäisi varmaan tuossa 7 minuutin päästä lähteä luikauttaa tuo maamme laulu vielä, niin pystytkö pitää tää studio hallinnassa sillä aikaa? Kun no ei sulle vielä kyllä niin kiire sinne itse. Käy vähän läpi näitä tuota pelaajia, ketä kanssa tänään seurataan, että lähdetään vaikka purkamaan tuosta KV:stä, että ketä lähtisit niinku, tai Veikkojen näkökannalta, että ketä pitäisi niinku vähän katsoa siihen sen niinku perään, että tuota, ei päästä liikaa hääräämään kiekon kanssa tai muuta. Että no totta kai nämä kokeneet miehet, jotka on tottunut menestyä ja saaneet mitaleja niin maajoukkueesta kuin tuota liigakartallakin, niin totta kai Kari Kepan Lohtander on semmoinen kaveri, joka pystyy maalin tekemään paikassa kuin paikassa. Ja tota, no, Aallo ja Jokisen poissaolo on kyllä paha menetys KV:lle. Se edelleen täytyy tunnustaa. Ja Suoniemikin on semmonen, joka pystyy pelejä ratkoa kyllä. Että kyllä. Eilen aika hyvällä jalalla ja taas pari maalikin tehdään Olli Henriksson. Minkälaisia mielikuva hänestä pelaajana? No äärimmäisen vaarallinen kaveri ja varsinkin KV-ylivoima on kova. Eli tänään pitää pysyä molempien joukkueiden poissa boksista. Molemmat joukkueet tietää, että kaverilla on kova YV. Ja varmasti molemmat on sitä painottanutkin kopissa, että YV-aikaa ei saa kaverille antaa. Että molemmat iskee kyllä aika kovalla prosentilla kyllä ylivoimalla. Että tulee varmasti tänään näyttelee ratkaisevaa roolia, jos jäähyjä tulee, niin ylivoimat ratkoo peli. Ja sitten Veikkojen rosteri totta kai, niin todella kova ykkösnyrkki on siellä. Siellä Kiiskinen, Lappalainen, Partanen etunenässä ollut tänä kesänä niin iskussa. Ja tota, mutta maalintekovoimaa löytyy kyllä ihan joka ketjusta. Että mutta etunenässä totta kai, niin Tuomas Kiiskinen, Väksiö Lakers, Lasse Lappalainen, Kalpa Kuopio, Petri Partanen, niin tulee olemaan ne ratkaisevat tekijät totta kai maalivahti Samu Aarasvaaran kanssa tänään. Kyllä. Ehkä yhden nostaisin esille tuolta Arto Keisola tänään mahdollisuus tuota nousta kaikkea oikein menestyneimmäksi rullakiekkoiliksi. Eli 5 mestaruutta Keisolla jo alla ja tänään jos tulee pyytty kotiin, niin on 6 ja ainut kello on 6 mestaruutta. Että aamulla kävin Keisolan kanssa pienen puhelun ja sanoin, että ase on kyllä ladattuna tähän iltaan. Että kyllä, tähän täytyy korjata sen verran, että vuoron Veikolla on 5 Suomen mestaruutta, mutta Keosella on myös 1 Devilsistä. Kyllä. Keosella taitaa olla tällä hetkellä 6 Suomen mestaruutta. Veikolla on 4. Onko näin? Kyllä näin. Yksi on kalvassa sulla street hockeysta. Sä lasket sen nyt tähän rullakiekkoon. En laskenut. Olemme voittaneet 5 kertaa rullakiekkoa Suomen mestaruutta. Kyllä siellä vaan 4 laattaa on seinällä, Mikko. Että no niin onkin, totta. Totta. Olet oikeassa. Maailmanmestaruus kylläkin Mannheimissa oli itsekin mukana kyllä pelaajana niin, siellä. Että niin kaikin puoli oikein mukava ja tapahtuma oli. Siitähän voitaisiin kertoa vähän. Kyllä, ja sen verran voitaisiin avata myös kommentaattori Petri Tiasen uraa, että sä aloitit tuota Devilsissä aikoinaan rullakiekon vuonna 2000 jotakin. 9. Ehkä, en muista ihan. Muutama kausi siinä tuli Devilsissä. Kyllä, sitten siirryt vuorolla Veikkoihin pelaajaksi ja pelaajana otit menestystä vuorolla Veikoissa ja sitten siirryit päävalmentajaksikin ja otit päävalmentajanakin jonkun Suomen mestaruuden vuorolla Veikoissa. No joo, siinä viimeisellä kaudella oli polvet jo niin huonot, että tuota, ei ollut oikein valmentaja meillä ja yritettiin mennä se koko kausi ilman valmentajaa ja sitten huomattiin playoffissa, varsinkin finaaleista ei oikein homma toimi ja astui itse sivuun ja viimeisen ratkaisevan finaaliin sitten otin homma haltuun ja täällä taisi kaatua KV ratkaisevassa finaalissa. Oliko 4-1 vai paljonko? Paljonko oli tilanne? Sinä varmaan muistat paremmin nuo. Tulosta en kyllä muista, että näitä finaaleja on pelattu niin pirusti, että ei ihan ei muista kyllä niitä tuloksia, mutta kyllä.
mestaruudet muistaa, vaikka ei äsken muistanut niitäkään. Toki Mannheimin reissu siellä. Päällimmäisenä mielessä. Seurajoukkuette Malon mestaruusturnauksessa nämä samat joukkueet kohtasivat silloin finaalissa. Et silloinkin, vaikka oli ruotsalaisia ja USA parhaat porukat mukana, niin finaalissa kohtasivat Veikot ja KV silloinkin. Että oikeastaan silloin nämä joukkueet tutustuivat hyvin toisiinsa ja olivat viikon käytännössä tekemissä koko ajan. Niin siitä se yhteistyö, symbioosi käytännössä alkoi jo. Että molemmat joukkueet arvostaa toisiaan ja tietää toistensa pelitavat. Että tämä on kyllä hieno finaali varmasti tulossa. Kyllä. Kello on 8 vaille ja enää ei olisi pitkään, kun tämä spektaakkeli alkaa. Onko kotiin katsomassa kaikki valmiina tähän huikeaan rullakiekko-näytökseen, joka kohta on alkamassa? Tässä tulee ole kyllä viimeisen päälle mahtava kauden päätös tälle kaudelle vuosimallia 2018. Hetki vielä odotellaan ja kohta tulee pelaajat kaukaloon ja sitten juhlallisesti maamme laululla peli alkaa ja ruvetaan jännittää, että kuka nostaa kuuluisa Raneen maljan tänä vuonna. Ja seuraavaksi tulee lähetykseen pieni tekninen katkos. Otetaan pieni aika lisää täällä selostamonkin puolella ja palaamme asiaan, kun kiekko tippuu keskiympyrään. Olkaa valmiina! Laulu sitten enää vuorolle veikkojen manageri Mikko Koski. Oi maamme suuri.
Siinähän Mikko tulkitsi maamelaulu erittäin kauniisti. Nyt odotellaan vaan, että Mikko saapuu tänne yläkerran studioon ja päästään aloittamaan pelin. Voitaisiin käydä läpi ottelun aloituskokoonpanot, eli Veikoilla maalissa 22. Samu Airasvaara, puolustaja 77, Petri Partanen ja 42, Tomi Penttinen, joukkueen kapteeni. Hyökkäät 17, Marko Virtala ja 19, Tuomas Kiiskinen. KV:llä maalissa 30, Juha Taponen. Puolustajat 15, Sami Markkanen, 2, Tuukka Suoniemi. Hyökkäät 13, Anttila Janne ja 26, Henriksen Olli. Ja terve Mikko! Mukava, että pääsit tänne yläkertaan olemassa. Oli kaunis tulkita jälleen kerran. Kiitoksia paljon. Tämä on aina hieno hetki, kun pääsee luikauttaa tuon maamelaulun tässä selkä seinään vasten tilanteessa. Niin. Kyllä. Tämä on tämmöinen veikkojen tapa, että otetaan viimeinen S-hiasta ja katsotaan, toimiiko se tänään. Todennäköisesti toimii. No, aiemmin ainakin toiminut. Että tuota. Kyllä. Ja siitä se ottelu sitten alkaa pikkuhiljaa. Siellä veikkojen avaus nelikko kasassa. Virtala Kiiskinen. Penttinen Partanen. KV:ltä näyttää olevan siellä tutut vanat. Markkanen Suoniemi. Anttila ja Henriksson. Totta kai. Kyllä. Ja siitä se game kolmonen alkaa ja ruvetaan ratkomaan Suomen mestaruutta. Ja sieltä heti Tuomas Kiiskinen vääntää aloitusvoiton ja Penttinen lähtee rauhoittaa peliä omaan päähän. Sitä haetaan taas porukka kasaan ja ei muuta kuin kohti hyökkäys päätyä Partanen. Joka on ehkä yksi kaikkien aikojen puolustajista kyllä suomalaisessa rullakiekkoskeneessä. Virtala levittää Kiiskiselle sinne. Kiiskinen pitää kiekon siellä rauhassa. Partanen, Virtala. Näissä pitää olla tarkkana näissä vastaiskuissa, tässä näiden joukkueiden välillä varsinkin, että osaavat molemmat käyttää kyllä hyväksi vastaiskut ja sitä tullaan tänäänkin näkemään. Ensimmäinen hyvä laukaus sieltä Henrikssonilta, Airasvaara torjuu. Ja kiekko kalaverkkoon. Joo. Tämmönen tarkkaileva alku, niin kuin vähän odotettiinkin. Kyllä, Veikot lähti selkeästi hakemaan kiekkokontrollin kautta ensimmäistä maalipaikkaa ja vähän lepsun menetys siinä ja KV lähti suoraan kääntämään peliä ylöspäin, pari ihan vaarallista laukasta, mutta hyvin Airasvaara mukana ja ei mitään hätää. Kyllä. Aloituksista tässä lajissa korostuu erityisen paljon, että aloitusvoitolla on paljon isompi merkitys kuin jääkiekossa, eli yhdellä aloitusvoitolla saat pitää kiekkoa 20 minuuttia omalla puolella, että kiekon karvaaminen on todella paljon vaikeampaa kuin jääkiekossa. Se on just näin ja sieltä lähtee sitten Kalpan liigapelaaja Lasse Lappalainen avaamaan Veikkojen peliä. Lappalainen, joka on käsistä taitava puolustaja, ihan Veikkojen ykköskorin miehiä niin sanotusti, jättää kiekon Mertaselle. Mertanen takaisin Lappalaiselle, hieman sieltä haiskahtava tilanne, mutta hyvin oli tuomarit mukana siinä. KV:n tiivis puolustus pitää kuitenkin tälläkin kertaa ja KV lähtee rakentamaan omaa hyökkäystä sieltä sitten. Kepa Lohtander. Kaiken kokenut kaveri, aina vaarallinen. Tuo kiekon alueelle, eli Jesperi Koivula siellä mukana. Ja Harjumäki rauhoittaa peli omaan päättyyn. Ja Harjumäki rauhassa tuo kiekon alueelle jättää taakse.
Lohtander. Samalla KV vaihtaa Järvenpää. Ei löydä omia, ei löydä omia sieltä ja Veikot vasta iskuu. Ja siinä on ensimmäinen paikka, Lasse Lappalainen ampuu, mutta hieno torjunta Taposelta. Hyvä nopea vastahyökkäys Veikolta. Kyllä. Ja Veikot lähtee keräämään omaa seuraavaa hyökkäystä Tiihosen kautta ylöspäin. Kiekko karkaa laidasta, ei saa Mika Hyvärinen ei saa siihen tatsia ja KV ottaa kiekkokontrollin tällä kertaa itselleen. Paratane harvemmin näitä luistelukilpailuja häviää eikä häviä tälläkään kertaa. Hyvärinen, joka viime kaudella pelasi Tutossa Mestistä, pelaa Saarelalle. Saarela, mutta KV katkoo hyökkäyksen hienosti. Muikku ampuu kiekon, muikku verkkoon. Kyllä. Joo. KV on aloittanut minun mielestä erittäin järkevästi peli, että Järvenpään kentällä ja ei lähteneet väkisellä rakentamaan maalipaikkaa. Jauho. Ja vaikka se nyt ei mitään maalipaikkaa saanut ja menettivät kiekko ja Veikot käänti pahan vastahyökkäyksen, mutta se on paha vastustajalle, kun sä et pääse kiekkoon kiinni ottelun alussa. Että jännä nähdä, lähteekö Veikot jatkamaan tätä suoraa pelaamista vai ottavatko itse nyt kiekon haltuun enemmän. Kyllä, ja Tuomas Kiskinen vie jälleen aloituksen, jossa mies on erittäin hyvä. Lasse Lappalainen lähtee rakentamaan Veikkojen hyökkäystä. Lappalainen tuo alueelle, antaa Virtalalle. Virtala kiertää maalin. Hakee omia, käyttää Lappalaisella kiekkoa. Lappalainen, Virtala. Tää kiekko hakee Kiskisen sieltä laidalta. Kiskinen, Lappalainen. Ja Penttiselle omaan päähän rauhassa hakee Veikot hyökkäystä. Ei lähde häntyilleen näihin. Jaksavat kyllä hakea sitä omaa paikkaansa. Kummallakaan ei ole kiire näissä hyökkäyspää lähdöissä ikinä. Ja sieltä Virtalalle keskeen. Virtala puottaa Penttiselle. Veikkojen monivuotinen kapteeni Tomi Penttinen. Tulee hyvä mailapainostus siinä. Ei jäähy Arvonen missään nimessä. Ja KV tulee vasta iskuun. Ahmavuolta terävällä määrin, mutta Samu Airasvaara torjuu. Virtala. Ja Veikot vastaa. Lappalainen Virtalalle hakee, mutta... Lappalaisen pitäisi käyttää enemmän tuota laukausta. Kauhean hevosen potkua. Lassella muutenkin ollut maitti päällä hyvin tässä koko kesäkauden. Niin. Kyllä. Virtala pelaa omiin Penttiselle. Penttinen, Kiiskinen. Ja Kiiskinen lähtee spurttaamaan. Nyt on tilaa tulla ylöspäin. Kiiskinen tulee rystyt ampuun ja Taposen. Hieno torjunta Taposen. Ne on aloittanut varmasti tänään. Kyllä. Jatkaa siitä, mihin eilen jäi kolmosen oserässä. Kyllä, loistava sisään jo Kiiskiseltä. Ja haki pitkän syöttöä tuonne Virtalalle, mutta hyvin vastustajan pakki pelasi. Ja jäi rystypuolella. Ei ollut Taposella oikeastaan ongelmia tuossa tilanteessa. 4.22 kellossa ja 0-0 taulussa. Niin tarkka finaali alku ollut, kun olettaa saattoi aloituksessa. Pitkänen häviää aloituksen ja KV ottaa kiekkohallinnan ja lähtee käynnistämään hyökkäystä. Sieltä kokeilee Anttila, mutta Airasvaara torjuu varmasti. Anttila pitää kiekon kulmassa. Mertanen kahvaa, ei saa kiekkoa. Kiekko pysyy edelleen KV:lla. Järvenpää, Suoniemi. Suoniemi lähettää kuuluisan rannan laukauksensa kohti maalia, mutta siellä ei ole omia ohjailemassa ja Veikot vasta iskuun Partanen. Partanen kokeilee ja Taposen. Komea hanska torjunta. Tänään ei kannata Taposelle paljon heitellä. Heitellä mitä tahansa kuten ja tuntuu kaikki uppuvan tänään. Kyllä, mutta kyllä KV vähän valuu tuonne maali eteen, että Veikolla on sen verran hyviä laukoja. Lappalainen, Partanen, Virtala esimerkiksi, jotka pääsee tuosta etäisyydeltä järjestelmästi ampumaan, niin luulen, että tulee kyllä Taposelle pitkä ilta, että pitäisi pystyä korkeammalta ottamaan kiinni ja ohjaamaan jo kulmaa kohti, että... Ja KV ottaa aloitusvoito, josta kiekko jää pyörimään Harjumäen kautta kulmaa. Siellä Mika Hyvärinen taistelee Veikoilta, vastassa Kepa Lohtanderi. Kiekko päättyy, siitä ei pitkää kiekkoa tule. Samu Airasvaara pysäyttää sinne ja jättää Lasse Lappalaiselle, joka lähtee käynnistämään Veikkojen hyökkäystä. Lappalainen hienosti mukaan nopealla vauhdilla ja kiekko Tiihoselle.
Kolmalla kentällä lähtenyt veikot rullamaan, jo Keijonen vielä tullut kentälle. Joo, on näköjään. Pakka on tiivis. Kyllä. Ja KV nostaa hyökkäystä seuraavana. Järvenpää. Nostadirin mailla takerittuu sinne Saarelaan, mutta ja sieltä tulee maali! Kylläpä sinne nukkuu nyt Veikkojen puolustus, että... Se on Sami Järvenpää, KV varakapteeni, joka nappaa kiekon tyhjiin käytännössä takaa tolpinta. Ja KV siirtyy ottelussa 1-0 johtoon, ajassa 5-51. Kyllä, oma laukaus ja hyvin seurasi ripaali, mutta kyllä olisi pitänyt päästä häirittämään kyllä, että eihän tuossa Samulla ollut enää paljon sitten sen jälkeen tehtävissä kuin ensimmäisen kiekon torju. Että Samu kyllä vähän pomputteli tuossa ensimmäisessäkin pelissä, mutta tuo nyt oli paha laukaus. Että... Kyllä, ja siitä sitten jatketaan ensimmäistä erää. Puolivälissä tuli ensimmäinen maali, eli tarkkaa on peli. One goal game tänään tiedossa. Ja... Katsotaan, kuinka tästä veikot ryhdistäytyy. Hienosti Maltto kyllä Järvenpää ottaa vielä oman riparin haltuun ja kiertää tuolta periaatteessa maalin takaa, niin kuin kiekin sitten laittaa. Hieno maali kyllä. Kyllä. Ja sieltä Sami Markkanen lähtee. Aloituksia häviää veikot nyt systemaattisesti. Joo, nyt tuli Tuomas Kiiskisenkin ensimmäinen aloitustappio siinä. Ja sieltä tuo KV seuraavaa hyökkäystä ylöspäin. Vaarallinen laukaus, jonka Samu Airasvaara torjuu laukojana Jesse Pelaamo. Virtala jättää Kiiskiselle. Kiiskinen ei apuja ole lähellä tällä hetkellä, joten haetaan omasta päästä uusi vauhti. Täällähän on oikein karnevaalitunnelma, Mikko. Kyllä, Lapinlahdella on yllättävän hyvin porukkaa kyllä tänään. Täällä on melkein täys mökki. Ja sieltä Tuomas Kiiskinen kokeilee ja Taponen jatkaa vakuuttava maalivahtityöskentelyä. Ja KV vasta iskuu. Puolikas 2-1 siihen. Pääsee kokeilemaan, hienosti blokkaa. Määrä vaihto. Koen puolustus ja... Ei. Hieman haiskahti väärälle vaiholle, mutta ei tuomari tätä vielä pois. KV jatkaa hyökkäystä. Oi oi, sinne menee. Pelaamo. Ja sinne menee! KV 2-0 johtoon. En tiedä, veikot kyllä nyt nukkuu aivan täysin, että loistava syöttö Pelaamolta ja Henriksson ei saa putata käytännössä tyhjiin kiekon, että Samuel oli jälleen voimaton. Nyt pitäis kyllä Veikkoja herätä tähän. Joo, Pelaamo pelasi hienosti kiekon hyökkäysalueelle ja se hyökkäys päättyi maaliin. Ja... Oliko ehkä vähän hieman kyseenalainen tilanne tuolla kulmassa, en tiedä veikot ainakin jotain jäi mussuttuna, mutta siellä saatiin kiekon ristiin nopea kääntöä maaliista. Hieno syöttö ja tosiaankin Henrikssoni laittaa helposti kiekon pussiin. Kyllä, ja siellä Veikko on valmis johdossa, tällä hetkellä on mietin. Ja takaisin tänne yläkertaan. Kiitos haastattelusta, Vanhala. Peli jatkuu. 7.20 pelattu. Ensimmäistä erää 0-2 KV:lle. KV lähtee omasta päästä tuomaan kiekkoa. Tuukka Suoniemi. Pelaa vasemmalle laidalle. Ja taas on Henrikssonilla paikka. Ei onnistu tällä kertaa. Ja veikot vasta iskuun Lappalainen. Pelaa Pitkäselle. Pitkänen. Laittaa Mertanen. On liian vaikeeta. Ei löydä omia ja KV kääntää nopeasti. Tässä KV on erittäin hyvä. Anttila tulee 2-1. Ja kiekko maaliin! Henriksson saa viimeistellä Anttila hienosta syötöstä 3-0 tauluun. Joo. KV pelaa todella järkevästi tällä hetkellä. KV jatkaa siitä mihin eilen jäi, niin jatkaa myös veikotkin. Että... Taas ajettiin tuonne syvälle hyökkäyspäähän, se yrittää hakea maali eteen poikittaisyöttöä ja ei mene läpi ja kaveri kääntää suoraan ylivoimahyökkäyksiä kiekko maali. Että Veikolta puuttuu nyt minun mielestä vähän tuommoinen maltti tuohon tekemiseen, että niin kuin liian kiireä koko ajan yrittää rakentaa sitä maalia ja koko ajan pitäisi saada maaleja. Kyllä, ja haiskahtaa Veikkoja aika lisältä tähän väliin. Kyllähän valmentaja Velho Hämäläinen reagoi välittömästi tilanteeseen. Kyllä. Maalia yhteen vaihtoon, ei huono vaihto. Ei ollut hyvä vaihto. Oli. Aika lisää ja rivi kuntoon. Jatkuuko samanlaisella? Kyllä. Toivotaan, nyt pidetään oma pää puhtaana ja tehdään pari kaappia ja lähdetään kotiin. Ja takaisin yläkertaan ja Veikot näyttää ottavan aika lisää tähän väliin.
Pistäpä mun mikki. No niin, aikalisä käytetty ja 4 minuuttia ensimmäistä erää jäljellä taululla 0-3 vierasjoukkue KV:lle. Kiiskinen vastaan Parkkanen aloitukseen. Kyllä. Kiiskinen voittaa aloituksen Penttiselle. Penttinen lähtee omasta päästä rakentaa hyökkäystä. Tuo yli punaviivan. Jättää taakse Virtalalle. Virtala, Penttinen hakee Partasta. Partanen ottaa kiekon. Ja rumpu lähtee laulamaan Partanelle. Penttinen tekee hyvin blokkia tuossa, yrittää Partanen pääsi ohi. Partanen kokeilee, Taponen torjuu ja irtokiekon korjaa Markkanen talteen ja KV ottaa kiekko kontrolliin. Lohkander jättää kiekko hienosti, laukaus tulee, menee pitkin laitoja. Ja sieltä kiekko Penttiselle, Penttinen. Partasen kautta oikeeta laittaa, jättö Penttiselle. Penttinen tuo puoleen kentän yli. Hakee taas Partasen. Partanen hakee keskeltä omia, ei löydy. Ja kiekko karkaa keskialueen puoleen, josta Tuomas Kiiskinen hakee kiekon veikoille. Kiiskinen, Partanen. Takaisin Kiiskiselle, kiekko vähän pomppii. Kiiskinen saa kiekon haltuun. Rakentaa oikealta puolelta, jättää Virtalalle. Virtala Partaselle, Partanen. Jättökapteeni Penttiselle. Sieltä sitten taas Virtalan kautta haettaa seuraavaa iskua. Ei löydy KV:n tiivistä boksista, ei meinaa löytyä. Tämä on hyvä, Veikot lähtee vaihtamaan mies kerrallaan. Veetän kiekko omalla joukkueella. Pitäis vaikka lähteä kaikkien muidenkin nyt pikkuhiljaa vaihtamaan. Ja Penttisen lyönti laukaa Taponen torjuu viesti patjalla. Ja heti on KV valmiina taas iskemään vastaan. Lappalainen ottaa kiekon kuitenkin pois. Kiiskinen hakee Virtalaa, kiekko pomppii, Virtala saa kiekon haltuun ja palauttaa omaan päähän. Aina Aarasvaaralle saakka. Siinä oli hyvä pätkä Veikolta, piettiin kiekkoa kumminkin 2 minuuttia kaveri omassa päässä, että tämmönen pitempi rumpu tähän, niin alkaa turhauttaa kaveria ja varmasti saa maalipaikkaa sitä kautta, että jossain vaiheessa he varmasti haluavat yrittää saada sen kiekon sitten itselle. Maltti on valttia, Mikko. Kyllä, se on juuri näin. Lappalainen Hyväriselle, Hyvärinen kokeilee pienestä kulmasta. Virtala ottaa irtokiekon, mutta se karkaa KV:n pelaajille. KV jatkaa sieltä. Jännä nähdä, lähtekö Veikot haottamaan kiinni jo ylempää vai mennäänkö vielä boksiin? Kyllä, Harjumäki pysäyttää pelin maalin taakse. Lähtee Raosa hakemaan sieltä uutta nousua KV:lle, Harjumäki. Jättää kiekon Järvenpäälle. Järvenpäältä oikea laittaa takaisin Järvenpäälle, joka kokeilee, mutta Samu Aarasvaara torjuu, mutta tiputtaa kiekon eteensä. Sieltä kuitenkin Mika Hyvärinen ensimmäisenä irtokiekossa lähtee painamaan vasenta kaistaa ylöspäin. Hyvärinen kokeilee, Taponen torjuu. Ja hyökkäys kääntyy taas toiseen suuntaan. Pelaamo ja kiekko pyörii maali eessä. Jää veikoille Hyvärinen. Tiihonen. Tiihonen jättää Hyvääriselle. Hyvärinen maalin takaa etsii omia, vaihto kesken veikoilla pahasti ja sitten Mertasen kautta lähdetään taas hakemaan uutta hyökkäystä Mertaneen. Jättää Savolaiselle. Savolainen Partaselle. Hertanen etsii, hakee sieltä Partasen vasemmalta laidalta. Partanen. KV:n tiukka boksi pysyy järkkymättä paikallaan. Sieltä löytyy Savolainen, joka kokeilee. Taponen torjuu hienosti patjalla. Kyllä. Ja kiekko pitkänä, mutta siinä on kosketus. Tuomarit näyttää ei pitkää kiekkoa Aarasvaran kautta. 5 sekuntia ensimmäistä erää jäljellä. Taponen on jatkanut siitä, mihinkä eilen jäi. Että peli alku näytti vähän, että minkähän tulee Taponen kestämään Veikkojen myllytykseen. Alku ei kestänytkään, mutta sai pikkusen maittia päälle. Ihan huikea viimeinen erä eilen Tampereelle ja näköjään jatkaa siitä, mihinkä eilen jäi. Kyllä, kokenut maalivahti tietää nämä pelit ja ollut todella hyvä tänään. Kyllä. Ensimmäinen erä pelattu ja KV:lle 0-3. Kyllä. Siellä varmaan Veikot lähtee aika aggressiivisesti hakemaan nyt kavennusmaali. Kentämme kertaan. Täällä Veikkojen penkin takana
valmentaja Matti Hämäläinen ohjeistaa joukkuetta. Täällä vaan kovalla vaihda ja kohaastoa kutia. Kyllä. Tuolta boksia vastaan vitun vaikea. Eilenkin tuli lukuisia paikkoja sillä viisi. Täällä oli yksi mies. Täällä tehtiin ylempää haasto. Ja periaatse vauhdilla pääsi kiertää. Pääsi aina täältä ampumaan, jopa nousemaan. Joo. Vaukot, kun teillä on sen. Joo. Yksinkertaisesti kokeillaan. No Matti, yllättikö KV:n alku? No yllätti ja ei yllättänyt. KV:han kovaa joukkue, kokenut joukkue, mutta tota niin, meillä on vähän itse enemmän siitäkin, että itse oltiin vähän uinuksissa. Miten peli käännetään? No maali kerralla. Ei se auta kuin uskoo omaan tekemiseen vaan. Ja pojat jatkaa kommentointi yläkerrasta. Takaisin tänne yläkertaan. Kiitos vanhalla haastattelusta sieltä kaukalon laidalta. No niin, Tiainen. Mitäpä veikkaat, minkälaista käärmekeittoa sillä vuorolla veikkojen Matti Hämäläinen on tällä hetkellä keitellyt? Kyllä, kaiken nähnyt. Rape tietää kyllä, että ei tässä mikään hätää ole. Rullakiekossa saattaa muutamassa minuutissa tulla monta maalia. Että veikkojen pitäisi vaan luottaa siihen omaan tekemiseen. Nyt ennen kaikkea pitäisi se maltti päällä tuossa pelissä. Että ei tarvitse tehdä heti kun pääsee punaisen yli, niin olla rakentamassa maalipaikka. Että jauhaa. Sitten pitää olla kova noissa irtokiekoissa ja aloituksissa, että jokainen kiekko, mikä saadaan aina, että jää omille ja pysytään kiekossa, niin varmasti se kantaa pitkälle, mutta ei välttämättä kannata nyt lähteä siihen, että hirveä kiirettä sitä, mikä hätä olisi. Kyllä, ja ei voi KV-joukkueelle muuta kuin hattua nostaa tosiaan tältä kaudelta, että siellä nyt tälläkin hetkellä pakkien keski-ikä on tuossa 43 vuoden tietämissä, ja äijät pelaa kyllä vaan huikeita rullakiekkoa vuodesta toiseen, todella sinnikäs joukkue, ja Haluaa voittaa oikeesti kyllä. Kyllä veikot aika systemaattisesti hakee tätä poikittaissyöttöä tosta boksin läpi. Et siihen pitäisi ehkä jotain muuten ruveta keksimään, että ehkä pikkusen yrittää hajottaa sitä boksia ja yrittää ajaa sisään ja saada laukauksen kautta vaan maaleja sitten. Kyllä. Ja siitä käynnistyy toinen erä. Kiiskinen vasta Henriksson aloituksessa. Kiiskinen voittaa sen Penttiselle. Penttinen vasempaan laittaa Virtalalle. Virtala tuo kiekko ylös. Hieno harhautus ja siinä on Virtala paikka. Kiekko limpuu kulmalle, mutta ei mene maaliin asti. Henriksson korjaa. Irto limpu haltuun. Henriksson, joka on ollut tänään todella hyvällä pelipäällä, lähettää kiekon maalille, mutta Airasvara poimii sen varmasti räpylään. Joo, siinä oli Virtalalta hieno yksilösuoritusta. Jäi viimeistä kruunua vaille toi suoritus. Hyvä alku veikolta. Kyllä. Ja sieltä samalla Airasvarassa katsottuna vasemmalta B-pisteeltä seuraava aloitus. Samat ketjut jatkaa kentällä. Henriksson vastaan Kiiskinen aloitukseen. Jännä nähdä, missä vaiheessa valmentaja vielä on Hämäläinen ottaa Keosen esiin, kumminkin kokenut pelaaja. Ja tosiaan Keonen sanoi aamulla, että ase on ladattuna tähän iltaan. Kyllä, numero 9 Arto Keonen on äärimmäisen kova villikortti tähän peliin. Se lämääri on tunnettu rullakiekkopiireissä jo monien vuosien takaa. Ja tulee olemaan vaarallinen ase, jos pääsee sitä väläyttelemään. Mutta sieltä Veikkojen hyökkäys. Ja taas Henriksson kaivaa kiekon kulmasta rauhoittaa omaan päähän, josta Markkanen lähtee rauhassa hakemaan hyökkäystä. KV:llä ei ole kiire mihinkään, selvästi haluat vaan pitää kiekkoa. Koko ajan kun kiekko omalla joukkueella, he tiedät, että vastustaja ei voi tehdä maalia. Kyllä se on. Järkevä joukkue. Suoniemi. Keskialueelle josta Lohtander. Lohtander tuo alueelle. Jättää Markkaselle, Markkanen vielä Suoniemelle ja haetaan taas omista vauhtia. Suoniemi. Markkanen. Markkanen lähtee jalalla nostamaan, mutta hieno Partasen karvaus siihen, mutta vielä pysähtyy Markkaseen kipiä pyörimään. Kiiskinen vai Partanen saa jäädä. Nyt ei varmasti pidä KV mitään kiirettä, todennäköisesti nähdään todella pitkä pyöritys. Siinä Partasen mailla lipsahti kasvoihin ja siitä kakkonen on luvassa. No joo, veikot joutuu lähteä karvaamaan kiekon pois. Lohtander, tila on nousta, ampuu. Jää Penttisen blokkiin, kiekko kulmaa ja siitä vihentää tuomari 2 minuuttisen taapuoliin. Tuosta minuuttinen luonnollisesti, kun rullakiekosta on kyse. Aika erikoinen ratkaisu kokeneelta Lohtanderilla. Siinä oli kumminkin 5-4 ylivoima ja 3-0 johto. Siinä olisi pystynyt hyvin vaikka puoli minuuttia minuutin pitämään kiekkoja ottaisi ja sitä veikö turhautuu ja sitä kautta se on varmasti paremman maalipaikka luotu niin, aikaisemmin. Ei kannata lähteä ampumaan turhaan, jos ei ihan suoraan väylää ole. Siellä huomaa selvästi, että KV:llä on itseluottamus tapissa, että siellä haijaa laukauksia vähän pienemmistäkin raoista ja kaikilla on nyt henki päällä. Että kyllä. Ja KV vaarallinen ylivoima lähtee siitä pelaamaan aloitukseen, hoitaa aloituksen omille.
Ja KV ylivoimarumpu lähtee pyörimään. Lohtander. Koivula. Pelaa oikealle ja sieltä rumpu jatkaa pyörimistä. Aha, Järvenpää keskeen ja se on 4-0. Se on Jesse Pelaamo, joka maali eestä saa tyrkätä kiekon pussiin Järvenpäältä. Hieno esiintyy maali. Kyllä. Se oli tamperelaisten Vesa Viitakoskihan tota punnersi silloin aikanaan paljon tota. Kyllä. Pelataan tuohon syvälle maaliviivalle ja sitten punnotetaan perseellä tuosta ja nostetaan kiekko. Kyllä, tutun näköinen maali. Kyllä, oli hieno, hieno yksilösuoritus Pelaamolta. 4-0 KV:lle, kun kakkoserää pelattu 2-0-5. Miettelijän näköistä veikkojen vaihtoa, että jos eikö siellä mitenkä reagoidaan. Samu ainakin pysyy vielä maalissa. Ja kentän pintaan. KV jo 4-0 johtoon ylivoimalla. Pelaamo Jesse, aika hieno ylivoimamaali. No aika hyvän syötön antoi tuo Järvenpää tuohon, että pääsin nousemaan noin vapaasti maalille, mutta ei mitään, seuraava vaihto. Oliko tämä ihan suunniteltu kuvio vai tuliko ihan selkäytimestä? Ei me näitä suunnitella, mutta kyllä me pelataan vaan vaistoilla. Näin KV maalitekijä Jesse Pelaamo. Ja kiitoksia taas sinne alakertaan. Kaukaloon laita haastatteluun takaisin yläkertaan ja jatketaan toista erää. 2.20 kellossa P-piste aloitus KV:n päästä. Siellä varmaan Veikolla tällä hetkellä tarve on saada ainakin 1-2 kaappia tähän erään, että on helpompi lähteä erätauolle. No ei ainakaan kannata kaveria enää tehdä hirveästi enempää. Koko ajan menee, tulee pitempi matka ja enemmän joutuu tekemään töitä. Että kyllä en vieläkin sen maltin perään kuuluttaisin tässä, että tuota, aina nähdä tuleeko jotain kokoonpanon muutoksia. Että ja KV lähtee raossa omasta päästä taas hakemaan hyökkäystä. KV:lla ei ole kiire minnekään. Levitys laitaan. Koivula toiselle puolelle, josta löytyy ainoasta veikkojen Lasse Lappalainen. Lappalainen pelaa kulmaan Mertaselle. Mertanen takaisin Lappalaiselle. Mertanen lähtee vaihtoon. Penttinen sisään. Lappalainen pitää kiekon. Pelaa Penttiselle viivaan. Penttinen jättää Kiiskiselle. Kiiskinen lähtee jalalla nostamaan kiekko, karkaa kulmaa, jaetaan uutta vauhtia. Penttinen, Lappalainen hakee Kiiskisen oikealta. Uhrautuvasti heittäytyy KV:n pelaajat ja Taponen torjuu jälleen hienosti. Kyllä, no Kiiskiseltä oli hieno yksilösuoritus, haastoboksin sisään ja pääsi hyvin ampumaan. Ehkä pieni häirintä oli, ettei pääs sanoa ihan täydellistä laukasta aikaisemmin. Taponen jälleen hyvä torjunta. Taponen jatkaa edelleen näitä hyviä otteita, mistä tässä jo monta kertaa kehuttu. Saa nähdä kestääkö. Kestääkö loppuun asti tämä hyvä vire. Kiiskinen aloitukseen Veikkojen puolelta. Aloitus KV:lle. Pelaamo pelaa rystyllä vaan kiekon Veikkojen alueelle. Ei lähde ottaa minkälaisia riskejä omassa päässä. Veikot sai heti pikkusen enemmän pelistä kiinni. Eli voittanut aloitukset ja irtokin, jos sitä kautta kiekko omalla joukkueella. Partanen Virtalalle. Virtala maalin takaa. Lähettää kiekko omiin. Raossa haetaan seuraavaa paikkaa. Eräsvar pysäyttää maalin taakse, josta Partanen hakee kiekon. Partanen pelaa oikealle Kiiskiselle. Kiiskinen hakee poikittain, mutta uhrautuvasti on taas KV:n pelaajat siellä. Napaa niin sanotusti kentän pinnassa ja nuo on tärkeitä asioita näissä peleissä. Näkeekö kommentaattori silmät oikein, että Matias Kiiskinenkin veikkoi aitiossa? Kyllä, kyllä. Voitko kertoa, mikä Matiaksella, miksi Matias ei pelaa? Matiaksella on yläraaja vamma. Olisi miestä tarvittu kyllä askiinkin, mutta tuota, yläraaja vamma estää pelit tällä hetkellä. Hienosti luki Partanen sinne peliä ja veikot saa jälleen kiekon riistä. Jättää Partaselle. Nyt on tilaa, mutta taas kiekko karkaa ja KV 2-1 hyökkäykseen välittömästi. Pelaamo. Pelaamo. Ja ai, kun kisuttelee kiekko etuylänurkkaa. Todella upea malttia Jesse Pelaamolta ja ei anna armoa Samu Arasvaaralle tässä tilanteessa. Nyt pitäisi Veikkojen kyllä reagoida jollain tavalla. Tuota,
tiedä, maalivahdin vaihtunut ei välttämättä auta, mutta jotain kokoonpanon muutoksia tai jotain pitäisi tehdä. Että... Joo, ei tuossa Airasvaaraakaan sinänsä voi syyttää. Ei missään tapauksessa. Täysin pelattuja maaleja kaikki. Että... Vaihtuu maalivahti, Harri tulee maaliin. Siellä Harri Valkonen pukee varusteita päälle ja Samu Airasvaara luistelee koppi. Ja mennään alakertaan. Taululla 5-0. Ja taas Pelamo Jesse. Päästään aika hyvin 2-1 siinä, niin oliko harkittu ratkaisu? No, kyllähän tuossa vähän aikaa harkitakin, kun noin hyvin päästiin 2-1. Puolustetaan vaan hyvin, niin kyllä paikat tulee tolle. Aika näyttävä maali oli kyllä, että hieno. Tuleeko vielä kolmasen hätrikki tälle päivälle? Saa nähdä. Ei muuta. Ja takaisin yläkertaan, pojat. Ja kiitoksia taas sieltä kaukalon reunalta takaisin tänne yläkertaan. Veikot tosiaan vaihtaa maalivahtia, Samu Airasvaara lähti koppiin ja tilalle numerolla 35 Harri Valkonen kovaan paikkaan nyt. Nyt ei passaisi enää Veikkoja hirveästi antaa eteen, jos haluaa vielä taistella Suomen mestaruudesta. Kyllä se on just näin, että Harri on loistava maalivahti, sama kaksikkohan tuolla Lapinlahden luistimen jääkikköjoukkueen maalivahti kaksi viime kaudella, että Harrihan vaihtaa nyt maisemaan, mutta erittäin luotettava maalivahti kyllä kyseessä. Ja lappalainen lähtee tuomaan Veikkoja hyökkäystä ylös. Pysäyttää vauhdin siihen keskeen. Savolainen. Lappalaiselle takaisin. Lappalainen. Pieni harhautus. Hakee laukausta sinne. Hyvä laukaus onkin. Menee ohi. Pitkänen. Taistelee kiekon vielä omille. Yrittää pelata Savolaiseen maalin taakse, mutta karkkaa KV-lavoista muikkuverkkoihin. Kyllä, tossa pitäisi nyt Veikkojen ilman muuta yrittää päästä toi KV:n kärkipelaa tuosta boksista hirmu hyvin. Se ei laske hirmu helpolla tonne ampumapaikalle. Se pitäisi Veikkojenkin yrittää kolmella tuolta yläkautta ja vähän tehdä blokkia siihen kärkiäijän boksista. Päästä sitten vähän lähemmäksi ampumaan. Että menee vähän sitten tuonne syvälle tai sitten ei päästä ollenkaan ampumaan. Mutta kyllä KV:llä aika hyvin peli hallussa tällä hetkellä. Kyllä, ja siellä hyvä karvaus. Lappalaiselta kiekko pois ja KV jälleen vasta iskuu, pelaa rauhassa oman pään kautta Suoniemelle. Suoniemi, Henriksson lähtee hakemaan uutta vauhtia. Suoniemen syöttö lipsahtaakin Veikoille, siinä on paikka, mutta syöttö lipsahtaa myös ohi. Ja Lappalainen taas Veikko päädystä hakemaan kiekkoa. Lappalainen. Lappalaisella on melkoinen hevosen potku tuossa laukaus, että pitäisi päästä käyttää. Kyllä. Ja jälleen kiekko rullaa, Veikko päätyy, josta Lappalainen... En tiedä, painaako juhannus vähän, Lassellakin ilme. Lappalainen. Tuo kiekko yli puolen kentän. Lähtee hakemaan rannen laukaista, mutta ensimmäisen blokkiin se jää. Lappalaiselle kiekko kuitenkin edelleen haltuun. Pelaa taakse, josta Otto Saarela kokeilee. Ja verkot pölyää, mutta pleksi yläpuolella. Kyllä. KV tuntuu saavan aina Veikkojen laukauksen eteen mailan tai jonkun jalan tai jonkun, että paljon jää tuohon puolimatkalle noita laukauksia. Kyllä näin on. Täällä täyspäissä Lapinlahden yleensä kuitenkin Veikkoliput jaksaa vielä liehua. Kyllä. Se odottaa kovasti, että vihreät kuninkaat aloittas kirin tässä pelissä. Ja se tekisi tälle ottelulle erittäin hyvää, että tähän nyt pari-kolme maalia Veikotkin tekisi. Juuri näin. Ja kyllä mä uskon, tästä vielä saadaan ottelu isolla olla aikaiseksi. Ja KV lähtee jälleen tuomaan hyökkäystä, ottaa rauhassa oman pään kautta. Koivula, Jesper Koivula taistelee sieltä. Ja ai, kun liukastuu pahassa paikassa Tiihonen, mutta kiekko jää Veikoille. Ja sieltä Otto Saarela tuomaan Veikkojen seuraavaa rynnistystä kohti KV-maalia. Jättää Partaselle, Partanen pyörittää kiekkoa. Hyvärinen hakee samalla vaihtoa. Partanen lähtee tuomaan itse, mutta siinä on... Siellä oli pikku virveli. Kokenut Lohtander poistaa tämänkin hyökkäyksen siitä. Ja sitten Tuomas Kiiskinen. Tunteet kuumenee pikkuhiljaa. Kiiskinen. Veikkojen pitäisi päästä nyt tekemään blokkeja noihin äijiin, että tuota... Partanen. Jättää takaisin Tuomas Kiiskisen, jonka lyönti laukasi ja jälleen KV blokkaa. Blokkeja on todella paljon KV:lla ja se kertoo siitä, että tänään oikeasti halutaan laittaa kaikki peli mustelmista 5. Ja omaan päättyy, josta Harri Jumäki stoppaa vauhin. Penttinen hyvä riisto Penttiseltä. Siinä olisi Veikkojen paikka iskeä. Penttinen hyvin jättää taakse Lappalainen. Lappalainen kokeilee ja Taponen torjuu.
ja pitää kiekon, ei puota irtokiekkoja eteen. Kyllä, hyvä Risto Penttiselle kulmasta ja hyvin maltta otti Lappalaisen mukaan. Ja Lappalaiselta ehkä vähän vaisu laukaus minun mielestä. Rentous puuttuu tekemisestä. Joo, vähän puristamista on nyt Veikoilla tämä homma ollut tänään. Yleensä kotona niin vahva joukkue, mutta ne ei ole helppoja nämä game kolmoset S-finaaleissa. Ei missään tapauksessa ole, että kokeneita pelaajia kumminkin kyseessä, että en mä usko, että se maailasta puristamista nyt kiinni jää, että Kiiskinen aloitukseen. Voittaa jälleen aloituksen Lappalainen, levittää, laittaa Penttiselle, Penttinen takaisin Lappalaiselle. Penttinen. Toimituksia vaan, hyvä oli. Räpylästä kulmaa, jossa Tuomas Kiiskinen ensimmäisenä irtopalalla. Kiiskinen Lappalaiselle. Lappalainen nostaa ylös. Ja ei pääse KV tiukasta sumpusta läpi ja KV iskee vastaan. Ja sieltä lyöntilaukkaus menee plekseihin. Lappalainen jättää Virtalalle, mutta kiekko Järvenpää on välissä. Nyt on mutta kiekko pomppiilla vaan yli ja nyt on Veikolla 2-1. Tuomas Kiiskinen. Virtala! Ja sinne menee! Se on Marko Virtala Tuomas Kiiskisen syötöstä, joka kaventaa ottelun ajassa 8.21 yhteen viiteen. Tästä taitaa saada vielä peliaikaiseksi. Kyllä, juuri näin. Eli kokenut Järvenpää hukkaa kyllä halvasti kiekon tuossa hyökkäysalueella. Ja Kiiskinen haistaa tilanteen ja hyvä 2-1. Hyvä syöttö Virtalalle. Hyvin oli Taponen mukana, mutta taisi porata jostain kainalaisesta maaliin, että siitä saa Veikot nyt paljon energiaa varmasti ja tullaan näkemään vielä ottelu isolla Oolla. Kyllä. Ja siinä on vielä 3,5 minuuttia tätä erää jäljellä ja taidetaan mennä alakertaan haastattelun puoleen. Ja Veikot sai avausmaalin. Maalintekijä Marko Virtala. Erittäin tärkeä avausmaali. Joo. Ihan hyvä, että saatiin hanat auki, kyllä se tästä lähtee. Kääntyykö peliä? Todellakin. Ja näin uskoo Virtalan Marko. Ja kiitoksia sieltä kaukalon laadalta takaisin toiseen erään. Partanen yrittää tulla läpi, ei pääse sumpusta mitenkään. Nopeasti KV kääntää taas hyökkäyksen Veikkojen maalin taakse. Veikolla Riiston paikka, hyvä Riisto. Kahdella tuplattiin tuonne Anttila ja saatiin heti kiekko omalle joukkoon. No, hyvin tuplas Veikkojen puolustus siinä. Savolainen lähtee nostamaan hyökkäystä. Jere Savolainen, todellinen sotaratsu. Kyllä. Erittäin nälkäinen pelaaja kyllä, että Hyvää painetta antaa Henriksson sinne ja Savolainen joutuu perääntyä maalin taakse sieltä sitten uuteen nousuun Pitkänen, joka saapui Joensuun Jokipoista vahvistaa vuorella Veikkoa täksi kaudeksi uutena pelaajana Partanen. Partanen kiekko, Pitkänen menee tekemään maskia sinne, Partanen haluaa kiekkoa toimittaa, mutta toteaa, että sumppu on liian tiivis, siitä ei kiekko läpi mene. Penttinen. Virtala. Jättää vielä Kiiskiselle. Kiiskinen katsoo rauhassa. Kiertää maalin takaa Penttinen. Ja taas Kiiskiselle. Kiiskinen kokeilee. Antaa syötön kulmille, ei mene aivan lavoille. Ja sieltä kiekko edelleen Veikoille. Penttinen, Partanen. Pitää kiekkoa, hakee Penttisen vasemmasta. Penttinen jättää takaisin Partaselle. Ei. Ja ei löydy aseita nyt KV:n boksin rikkomiseen sieltä ja KV kääntää. Mutta taas kiekko lipsahtaakin Veikolle. Tuomas Kiiskinen puolittaa yksin läpi, mutta ampuu ohi. Kiiskinen takaisin kulmille. Taponen on välissä ja nyt on taas KV:lla paikka tulla vastaan. Partanen katkoo tämänkin hyökkäyksen, mutta vielä tulee. Ja sieltä antaa tuomari. Aika kyseenalainen jäähy kyllä. Todella kyseenalaisen jäähyn kyllä siinä. Näytti olevan ihan tommonen kaksinkamppailutilanne, josta KV:n pelaaja kaatuu, mutta kyllä, se on kielletty. Siinä oli Veikolla muutama hyvä maalipaikka. Ja siellä Veikkojen kapteeni kyseleekin tuomarilta, että miksi näin, mutta nyt on iso alivoima erää loppu. 1.20 erää jäljellä. Tää pitää Veikkojen kyllä nyt kestää hinnalla millä hyvänsä. Et nyt katsotaan löytyykö uhrautujia. Kyllä. Ja KV:n vaarallinen ylivoimanyrkki sieltä lipuu kentälle. Järvenpää, Lohtander, Pelaamo.
Veikolta Tiihonen, Lappalainen, erittäin väkevät ja vahvat puolustajat ja Virtala hyökkäämään. Ja Marko Virtala voittaa aloituksen Lasse Lappalaiselle. Lappalainen pyöräyttää ja... Ai. Hienosti Lasu pysyy kiekossa. Kyllä. Ehti katsella sinä katsomoonkin vähän. Kyllä se jollekin pystyy kavereille huutelemaan, että tänään vedetään. Ja KV lähtee rakentaa ylivoimaa, mutta... Paitsioksi. Tuomarin kaalassa käy läpi jotain. Ottelu toista erää jäljellä, 1:02. Sitten menemme erätauon viettoon ja... Pitäisikö meidän Mikko käydä kahvilla erätauolla? Kyllä, me kahvit. Tarjoatko? Tarjoan. Kiitoksia. Firman kortilla. No niinpä tietysti. Ja minkä firman? Ja KB lähtee rakentamaan ylivoimahyökkäystä. Pelaama on ollut tänään erittäin vahva. Kyllä on, todella pirteä. Kaksi ainakin upeaa yksilösuoritusta. Lähtee kokemaan jälleen samaa Viitakoskin mallia sieltä tolpalta, että kerran toimii. Toivola toimittaa kulmille, ei saa sisään. Pelaama Koivula, Akseli siellä hakee toisiaan. Ja sitten Veikot alivoimahyökkäykseen, Lappalainen. Hienosti pelaa. Ja kalastaa jäähyn KV:lle siellä ja nyt on Veikolla etsikko aika. Kyllä. Tehdä vaikka erään loppuun vielä maali. Harri Valkonen lähtee pois maalilta sieltä neljäs kenttä. Nyt kannattaisi vaan pelata noin 30 sekuntia pois kellosta, että saadaan täys ylivoima-aika tuohon seuraavan erään alkuun sitten. Yhden vetopaikan tässä nyt pystyy vielä pelaamaan. Koripallo tyyppisesti. Kello pois ja yksi 10 sekuntia ja yksi laukaus. Virtala, Kiiskinen maalin takaa ja aika loppuu kesken. Siitä vielä KV:lle jäähy ja saadaan yksi vielä aloitus. KV:n kenttä päätyy. Joo, Lappalaiselle vahva nousu ja joutuu KV rikkomaan, että näitä tarvitaan tappia-asemassa. Lassilla hyvät kesäreenit alla, niin näyttää olevan paukkuja lähteä alivoimallakin vielä omista punnertamaan hyökkäyspäähän, että kovassa kunnossa on kaveri. Kyllä, KV:ltä jäähylle numero 23, Jesse Pelaamo, joka tänään on ollut erittäin pirteellä peli päällä. Kolmella kolmea vastaan, viimeinen 2 sekuntia. Siinä Veikot pystyy rakentamaan vielä yhden maalintekopaikan 100-0 aloituksella. Se tuleekin, mutta kiekko omaan päätyyn ja erätauko summeri soittaa. Ja joukkueet koppeihin ja 2 erää taputeltu S-finaalien game 3:sta. Nyt otetaan vähän happea ja palataan 3. erään. No niin, erätauko Veikot KV 1-5 tilanne. Tuomas Kiiskinen, mikä nyt mättää KV, Veikkojen pelissä? No ei siinä mitään ihmeitä. Maalin teko paikoista sisään. Vastustaja on tehnyt kyllä joka paikasta. Ei tässä 2 erää jäljellä, niin ihan tarpeeksi aikaa. Niin, rullakiekossa on tapahtuu todella nopeasti. Olitte eilen itse johdossa 3 maalilla ja peli kääntyy. Käykö nyt samoin toisinpäin? Eiköhän se tuosta käänny. Katsotaan tällä semmoset keitot tuolla erätauolla, että se kääntyy. Ja kyllä mä aika varma, että me tästä vielä mestaruus otetaan. Selvä. Saas nähdä, miten käy. Onnea matkaa. Otetaan sitten Suoniemen Tuukka. Tuukka ehti jo tänne toiselle puolelle. No niin, Tuukka. Miten nyt? 2 erää pelattu taululla. 1-5 lukemat. No joo. Ei ehkä oikein odotettu tulos tässä kohtaa peliä. Että vastassa kuitenkin sitten sarjan vaarallisin joukkue. Nousee ja tekee paikoista, että aika paljon on töitä vielä edessä, että vaikka on turvallisen näköinen johto, mutta se on rullakiekossa kaikkea muuta. Se on juuri näin. Eilen oli toisinpäin, te nousitte ahdingosta ja miten nyt te estätte, ettei Veikotte samaa? No kyllä tämä nyt on aika lailla halusta kiinni enää, että järki mukana ja tahto, niin tämä on tehtävissä tänään tämä homma. Että jos ajatus katoaa eikä halua voittaa, niin silloin tämän peli onnistuu vielä sössiin. Ainakin tänne katsomoon näytti siltä, että erittäin uhrautuvaa peliä oli koko joukkueelta. Tätä ei ole näkynyt niin kuin aina KV-pelissä. No joo, että ehkä nyt tietysti meillä on tyypillisesti ollut ehkä enemmän ratkaisijoita rosterissa ja sitten muut ehkä vähän odotellut, että ratkaisijat tekee. Ja
tänään ei ollut sitä autuutta, että voi odotella, että kaveri tekee töitä, niin täytyy kaikkien tehdä. No niin, onnea matkaa ja me antaa pojille ohjeita sinne koppiin. Ja mites mieltä oli yläkerta ja tästä jatketaan vielä 10 minuuttia taukoa jäljellä ja tästä mennään eteenpäin. Jääkiekko on nopea taitolaji, luistimet jalassa, se tekee siitä vaikea ja sitten siinä on hälyttömästi vauhtia, pitää olla taitoa. Erittäin vauhdikas, fyysinen, hieno peli. 10 kenttäpelaajaa, 2 maalivahtia taistelee, kumpi tekee enemmän maaleja ja etsii sen keinon, millä toinen joukkue voittaa. Kaikki oli ihan, että ne ei edes tiennyt, että pelaaks naisetkin lätkää. Pelaajatkin onnistuu kaikessa. Silloin niin itselleenkin tulee hyvä fiilis, että ai hitsi, että tällaista peliä pääsee viheltämään. No mun tulee semmoinen hurmos fiilis, kun Suomen maajoukkue pelaa. Jääkiekko on parhaita kasvuympäristöjä ihmiselle. Aina kun on peli on juhla. Joukkue pelaaminen ja se joukkue henki. Puupipoppi elämä. Hyökkääminen. Tulee hallille ja lähtee hallilta hymyissä suin, niin silloin se on kestävää. Silloin myös me saadaan niitä huippupelaajia, mutta me myös saadaan niitä pelaajia, jotka mielellään pelaa lätkää koko loppuelämässä. On se sitten missä tahansa höntsäjoukkuessa. Niin. No sieltä saa parhaita kavereita ja sit siellä ei tarvii olla yksin. Se näkee semmosia iloisia punaisia poskia kasvoja. Tärkein asia juniorivalmentajalla on se, että sä osaat olla niiden junioreiden kanssa. Tarvitsisi saada niinku tasapainoon koulunkäynti ja urheilu. Oppikäytöstavoja tai just tämmöistä niinku ryhmädynamiikkaa. Saada se elämänhallinta sellaiseksi niinku kokonaisuudessaan, että se ei olisi kuitenkaan siitä niinku pelkästään sitä kiekkoa. Antaa lapsille mahdollisuus liikkua ja kasvattaa tällaiseen urheilulliseen elämäntapaan. Huonointa siinä on aina kaikki jäähyt ja semmoiset tyhmät pelaajat, jotka tekee semmoisia taklauksia tahallaan, josta mut loukkaantuu. Vastustaja pitää kunnioittaa vastustajan pelaajia, valmentajia, myös tuomareita. Ne tilanteet tapahtuu niin nopeasti ja joskus sä oot väärässä kulmassa, sä et näe kunnon, mitä siellä tapahtuu. Ja aina on sitten toinen osapuoli, joka on eri mieltä. Lajin kunnioitus syntyy niistä teoista, mitä lajin parissa toimivat henkilöt tekee. Se, että sä haluat voittaa siellä jäällä, niin se on yksi asia, mutta se, että sä haluat voittaa niin kuin rehellisen ja puhtaan keinon, niin se on niin kuin se kaiken A ja O. Se on respekti. SM-liigan tähtipelaajat, NHL, KHL, niin kyllähän ne on niin kuin pojille sitten niin kuin roolimalleja. Siellä urheilijan sisällä on ne isot voimavarat, millä yllättää semmoisia saavutuksia, mitä urheilija ei itsekään pysty kuvittelemaan. Huippukiekko mun mielestä toimii niin kuin esimerkkinä, mitä vaatii se, millaisen määrän työtä vaatii, millaisen määrän omistautumista vaatii se, että sä sinne pääset. Mä oon sitä mieltä, että jos joku pelaaja on sitä mieltä jossain vaiheessa, että hän on valmis eikä tarvii enää oppia mitään, niin sit voi oikein lopettaa. Ei ikinä ei ole valmis. Jos on hyvä joukkue, niin se on enemmän kuin just yksilöiden summa. Ja sitä kautta varmasti tämä pieni Suomikin on pärjännyt hyvin. Kun hallille tulee, niin sä suurin piirtein tunnet kaikki. Sä tunnet sieltä kahvilan pitäjät, terottajat, kaikki muut sieltä. No joka päivä, kun mä tuun jäähalle, mä opin jotain uutta. Se ei välttämättä liity edes jääkiekkoon, mutta aina oppii jotain uutta. Se on vaan valmis ottaa vastaan asioita. No mä rakastan sitä, että mä saan jakaa kaikki tuntemukset just niiden joukkuekavereiden kanssa, oli ne sit onnistumisia tai pettymisiä. Tärkeintähän mun mielestä, että saadaan kaikki pysymään mukana. Me ollaan niin pieni maa, että meillä ei oikein varaa tehdä sitä, että pelataan joko lätkää tai putista tai salibändiä, kun pitäis kaikkia harrastaa ja kaikki on kuitenkin urheilu. Sellaisella yhteistyöllä lajin sisällä, mutta sitten myös avoimesti eri lajien välillä. Yhä enemmän mun mielestä pitäisi niinku olla kiinnostunut siitä, mitä sille pelaajalle kuuluu muutenkin kuin jääkiekon lisäksi. Se on kunnia laittaa se Suomi-leijona päälle ja pelata maalle ja niille joukkuekavereille, ketkä siinä vieressä on. Se on sellainen asia, mikä saa päivittää mut niinku hymyilen ylös sängystä. Ja kun mä menen illan nukkumaan, vietin vieläkin jääkiekkoa ja pelkästään hyviä asioita siitä. Kuitenkin se tärkein asia on tässä ihminen ja se, että on hauskaa. Jotenkin lätkän kautta mä itse ainakin pääsen semmosiin äärimmäisiin tunnetiloihin. Suomi kun pelaa, niin siinä ei voi olla muuta kuin syttyä. Siellä on kaksi semmoista joukkuetta. Taitavaa joukkoa, joka haluaa voittaa ja ei sen parempaa olekaan. Et sitä ei pysty sanoin kuvaamaan. Kyllä se on aina leijonat on leijonat.
Jaa, Salmi perillä. Lapinlahden jäähalli. Jaa, KV on saapunut perille. Tuukka Suoniemi. No. Miten matka meni? Kyllä meni erittäin hyvin, että varustauduttiin erittäin hyvällä valmistelulla tähän ratkaisevaan peliin. Menikö paremmin kuin tuolla alakerrassa? Kyllä tuossa ylhäällä oli aika mukavasti, että huoltohan on Suomen paras KV:lla, että ne oli laittanut kyllä parasta pöytää. Oliko korttirinkkejä tällä kertaa? Ehdottomasti oli ja kokemus oli valttia. Tässäkin. Kyllä. No mitä peli edessä, ratkaiseva peli, millä fiiliksillä? No sillasta tultiin taas eilen kerran ja koskaan ei olla hävitty ratkaisevaa finaalia täällä tänään. Eli hyvillä mielin lähdetään pelaamaan. Selvä. Tästä lähtee kello 16. Kiitoksia. Leijonat live ja Vuorelan Veikkojen koppi. Meinasin kyllä kaataa tuossa ulkona olevat varusteet. Tervetuloa tänne Vuorelan Veikkojen pelikoppiin. Täällä valmistaudutaan ratkaisevaan SM-finaaliin. Ja täällä on tuoksu. Onko tämä tuoksu kenties menestyksen tuoksu vai mikä täällä tuoksuu? Vai onko se perussuomalainen hiki? Nyt etsitään täällä Veikkojen kapteeni Tomi Penttinen. Mikä tämä tuoksu täällä on? Joo, menestyminenhän täällä tuoksuu ja voittaminen. Selkeästi. Teillä perinteitä tähän voittamiseen on. Tulee mieleen 2 vuotta sitten suunnilleen samoihin aikoihin. 3. finaali ja silloinkin oli vastassa KV Rollers. Mitä muistoja tuosta pelistä? No muistan sen kakkospelin Tampereelta. Lähdettiin kovalla uholla sitä sinne ratkaisemaan ja kuten nyt eilen, niin lunta tuli tupaa oikein kunnolle. Ja mut siitä itse ratkaisupelistä, niin se oli täysin meidän peli sitten. Saattiin kaarattua itsemme siitä riviin takaisin ja hoidettiin se katkaisupeli ja sama mentaliteetti on tänään hoidettu. Aika paljon menestystä tullut aikaisempina vuosina. Mahtuuko palkintokaappiin vielä lisää mitaleita? Kyllä mahtuu. Meillä on vuorolla ala-asteella palkintokaappi, missä esitellään Veikkojen pokaaleja. Just on laajennus suunnitteilla. Kyllä, sinne mahtuu. Eli Ranen paikka on ensi kauden siellä? No joo, siellä. Ei Tampereella, kyllä siellä on. Selvä. Mitäs muuta täällä on? Täällä on nuorempaa polvea tullut kanssa Veikkoja kannustamaan. Niin. Kerropa nimesi. Niklas. Niklas. Miten tänään käy? Mikä on lopputulos? Veikat voitto. Onko selvä juttu vai onko tiukka peli odotettavissa? No, tiukka. Paljonko on lopputulos? Mikä veikkaus? No, Voitto riittää. Voittohan se tärkeintä on, eikö niin? Hyvä. Ja kannustusta riittää, eikö niin? Kyllä. Hyvä, ja tästä eteenpäin. Se on juuri näin, niin kuin asiantuntija Tiene sanoo. Ja siellä pikkuhiljaa pelaajat lipuu kohti keskiympyrää ja valmiina taas seuraavaan taistoon. Tutut Henriksson ja Kiiskinen siinä tuomarin ympärillä tällä hetkellä. Ja siitä se käynnistyy. 3. erä. Ei muuta kuin tiedä kypärän remmiä tiukemmalle ja 3. erän kimppu. Se on just näin. Kiiskinen jättää aloituksen keskeen, josta Mertanen hakee kiekon. Ja nyt Veikot haluaa pelata vaan tämä jäähyn pois taulusta ja päästä sitten rummuttaa ylivoimaa ja tehdä se elintärkeä kavennusmaali. Lappalainen. Virtala. Hakee kulmilta Kiiskistä. Ei aivan lavoille tule kiekko ohi maalin. Järvenpää rauhoittaa peliä ja todella järkevästi Järvenpää pelaa. Nostaa rystyllä kiekon pois alueelta. Lappalainen. Veikkojen pelaajat kuittaa. Paitsi on pois Partanen. Lappalainen. Kulmaan Kiiskiselle. Lappalainen. Partanen. Lappalainen. Kiiskinen hakee sieltä hienosti, tulee KV Ahmavuo siihen väliin. Tää Veikkojen ylivoiman takakolmio on ehkä rullakiekkohistorian kuitenkin nimi vahvin. Sillä on Tuomas Kiiskinen, Lasse Lappalen, Petri Partanen. Ei tästä kovempaa takakolmio varmaan vaikea hakea. Samalla tulee Virtala.
mutta Järvenpää nostaa ristillä pois. Kyllä, hienosti liikkuu. Nopeasti liikkuu kiekko Partanen, Kiskinen, Lappalainen akselille ja useita ylivoimamaaleja ollaan tältä kautta nähty. Monesti haetaan Partaselle tuohon vetopaikkaan, että eilenkin taisi kaksi revähtää tuolta samalta paikalta. Kyllä, hieman syötys menee ohi, mutta nyt Lappalaiselle Partanen hakee vielä Virtala kulmalta, mutta hienosti heittäytyy siellä Markkanenhan siellä on. Ja sitten lähtee Lappalaisen rannen laukaus menee ohi. Virtala Lappalaiselle. Lappalainen hakee Partasen tilaa, mutta upeasti heittäytyy taas. Harjumäkiinkö siellä oli kyllä viimeisenä totta kai lukkona. Et kyllä tämä KV kiekko eteen heittäytyminen. Tämä nähtiin jo ensimmäisen kerran oikeastaan Mannheimissa 2014 tosiaan M-finaalissa. Niin jätkät oli vaikka pää eellä tuossa kiekon eessä silloinkin. Ja Lappalaisella hyvä paikka, ei saanut ehkä kunnon laukaista, vähän päätä pyöritteli. Joo, nuilla ukoilla pitäisi näissä tilanteissa jo kiekko pistää pönttöön, mutta vaikeeta on tällä hetkellä. Taponen pelaa edelleen. Huikea kolmosottelua. Jalotukseen Pitkänen Veikoista. Veikot jatkaa samoilla koostumuksilla näköjään. Muikku siellä vastustajana KV:lla ja KV:lle jää kiekko. Ja siitä lähdetään lakeltaan hyökkäystä Muikku. Hakee pelaamaan, mutta Muikun kautta takaisin omaan päättyyn, josta Ahmavuo. Sami Ahmavuo pelaa yläkertaa, josta taas KV rakentaa hyökkäystä rannen laukkaus, jonka Harri Valkonen kilvellä torjuu kulmaan. Kovaa taistelua maalin takana. Ja kiekko jää Veikoille, Penttinen. Penttinen lähtee tuomaan hyökkäystä ylös, yli puolen kentän. Pelaa laittaa, josta Jere Savolainen ampuu ja Taponen torjuu edelleen. Hyvä laukaus Savolaiselta, jo hyvin sisään ja Savolaisella erittäin hyvä laukaus, vahva maalintekijä, että hyvä kokeilu. Taponen on tällä hetkellä pelaamassa itseään KV-sankariksi. Torjuntoja tulee koko ajan. Kyllä. Ja aloitukseen Otto Saarella vastaan Henriksson. Saarella voittaa aloituksen Tiihoselle. Tiihonen ampuu rannen laukauksen ja taas ensimmäisen blokkiin, jossa Tuukka Suoniemi. Lappalainen rauhoittaa. Hyvärinen lähtee hakemaan vauhtia takaa. Lappalainen toimittaa kiekon maalille, josta se pomppii hanskoista, mutta Tuukka Suoniemi ottaa kiekon. Heittää lepaako, jonka Hyvärinen ottaa kiinni. Kiekko pyörii maaliin, jossa nyt ei tiedä Taponenkaan, missä kiekko on. Ja Tiihonen jättää, mutta menee omaan päätyyn asti, josta Harri Valkonen. Lappalainen jättää Virtalalle. Virtala ampuu ja taas ensimmäiseen blokkiin, jossa Tuukka Suoniemi. No kiire. Ja KV vasta iskuu. Anttila menettää kiekko, josta Lappalainen laittaa. Ja nyt on Veikolla vaihto pahastin kesken siellä, mutta pystyy rauhoittaa peli. Penttinen. Tuo kiekkoa vasenta laittaa Pitti lähettää maalille, mutta nämä on Taposelle. Nämä on Taposelle tässä kunnossa Marjo ja Taponen laittaa kiekko nopeasti peliin. Oi. Jossa mennään käskynkkää kohti laitaa. Partanen. Ja Partanen tuo kiekko yli puolen kentän. Pelaa oikea laittaa, josta Tuomas Kiiskinen harhauttaa hienosti blokkaajan pois, mutta vielä siellä vaan jotain romua tulee aina kiekon eteen. Tunteet kuumenee. Kyllä, tässä on finaali maista meininkiä tällä hetkellä Partanen. Mutta kiekko jää todella pahasti KV-pelaajille, josta Koivulo tulee puolittain läpi Harri Valkosen. Hieno hanskatorjunta siihen ja kiekko kulmaa. Mili Jesper Koivulakin ollut tänään todella pirittelä peli päällä. Näitä uusimpia KV-kasvoja. Penttinen laittaa Kiiskisen lyöntilaukkaus ohi takakulmasta ja kiekko omaan päähän, josta taas Penttinen hakemaan uutta vauhtia. Penttinen jättää Lappalaiselle. Lappalainen hakee lailta Mertasen. Mertanen keskee Savolaiselle, mutta ei osu lavoille. Josta taas KV kääntämään hyökkäystä. Muikku pelaa kiekko Veikko alueelle. Lähtee karvaamaan, mutta Lappalainen riistää kiekon. Lappalainen
Pitkä se hieno lyöntilaukkaus, mutta ohi menee. Kiekko jää pomppimaan, josta KV taas sen poimii. Sami Ahmavuo lähtee tuomaan hyökkäystä. Kokenut rullakiekkoilija hänkin. Ja Veikot taas vasta iskuun. Pitkänen, Mertanen yrittää hakea ilmaveiviä. No ei ihan ilmaveiviä, kärkimiinaa lähinnä. Lappalainen lähettää maalille, josta Pitkäsen todella hyvä. Eiku anteeksi, Mertasella hyvä ohjaus, mutta taas on Taposella varusteet edessä ja korkea mailla viheletään. Kyllä, Veikot selvästi yksinkertaistanut peliä, ruveta enemmän toimittamaan vaan kiekkoa maalille. Toivotaan, että sitä kautta saadaan irtokiekkoja. Ihan hyvä, hyvä kokeilu kyllä, että boksia vastaan hirmu vaikea yrittää saada mitään hirveän hyviä maalipaikkoja aikaisemmin. Valtteri Polttas ajoi muuten Itävallassa paalupaikalle. No niin, semmosia uutisia Itävallasta. Onneksi olkoon Suomi, onneksi olkoon Valtteri Polttas ja Mercedes. Kyllä. Täällä Matti Kyllönen, Lapinlahti. Ja sieltä Tuomas Kiiskinen tuomaa kiekkoa ylöspäin. Kiiskinen. Niin oli selvä jäähyn paikka. Taponen torjuu jälleen, jossa KV:n pelaajat Anttila etunenässä irtokiekossa. Anttila lähtee tuomaan vasenta kaistaa ylös. Heittää rystyllä maalille, jossa kiekko pomppii Jääsaarella haltuun. Joka karvataan taas pois. Kovaa kaksinkamppailua Veikko-alueella. Ja Anttila voittaa kaksinkamppailun. Kiekko jää edelleen Veikolle. Kiiskinen omaan päähän. Josta Saarella hakemaan kiekkoa. 5,5 minuuttia jäljellä ottelun kolmatta erää. Saarela. Kiiskinen. Takaisin Partaselle. Partasen pieni spin oramaa siihen, yrittää laukoa, mutta vahvasti on edelleen KV:n pelaaja heti kiekolla. Ja Koivula tuomaan hyökkäystä. Koivula. Kiekko nyt Mika Hyvääriselle. Hyväärinen. Menettää kiekko Vili Vesberg Koivulalle, joka purkaa kiekko Veikko-alueelle ja taas hakemaan uutta hyökkäystä. Kyllä pelaa KV erittäin hyvää boksipeliä, että ei sinne ilmaiseksi pääse. Tuntuu, että aina saavat jonkun mailan tai jonkun väliin. Että. Siitä KV on vuosien varrella tunnettu kyllä tästä erittäin tiivistä boksista ja se tuntuu toimivan tänäänkin. Kyllä. Ja Virtala hakemaan kiekko omasta päädystä. Virtala jättää Lappalaiselle. Lappalainen yli puolen kentän. Takaisin Virtalalle. Virtalalla on tilaa nousta. Ampuu! Marko Virtala numero 14 ja ottelun toinen maali hänelle. Marko Virtala yrittää ottaa tässä Veikkoa vähän reppuselkää. Kyllä, loistava yksilösuoritus. Siinä oli hyvä hyökkäyksen lähtö Veikoilta. Pelattiin tuonne taskuun tuonne laittaan kiekko ja Virtala pääsi punnertaan. Leikkasi hyvin keskeen. Laadukas laukaus tuonne maalivahdille pahan paikkaan levyalaseen. Ja tästä saa vielä ottelu, Mikko. Kyllä. Olet aivan oikeassa, Petri Tiainen. Erittäin tärkeä maali kyllä Veikolle, että kyllä siellä varmasti loppuun asti uskotaan, mutta kyllä 7.39 pelattu kolmatta erää. Veikot, toinen maali ja taas sama kaveri, Virtalan Make. Moro. No, päätit laittaa sisään. Joo. Kyllä se rupee uppoon sinne pikkuhiljaa. Vetoja vaan tarvitaan lisää. Kyllä, sinne vaan. Ja me uppoon. Menee. Ovatko pojat samaa mieltä yläkerrassa? Ja takaisin tänne yläkertaan. Kiitoksia paljon taas Kaukalon laidalle haastattelusta. Saari. Maali eteen, siellä irtokiekko pyörii. Hyvärinen kaivaa kiekon kulmaan, josta KV nappaa irtopalan pois. Ja iso vastahyökkäykseen Henriksson. Jättää taakse, josta Anttila vetoja, nyt uppoaa helposti. Nyt uppoaa vähän turha helposti. Kaukaa lähtenyt Anttila laukaus. Menee verkon perille ja KV-ottelussa 6-2 johtoon. Joo, nopeasti lähti KV kääntämään peliä ja hieno sisäänajo Henrikssonilta ja jättö siihen. Kyllä oli pikkusen valkoinen liian syvällä maalissa. En tiedä, eikö nähnyt laukausta vai mitenkään, mutta luvattoman helposti kyllä meni kiekko maaliin. Joo, ei siinä maskia siinä ei ollut. Vähän ihmeellisesti kiekko kyllä lähti tulemaan, että varmasti yllätti myös valkoisen tämä Anttilan lyöntilaukaus. Ja alakertaan. Ja KV kuittaa heti. Janne Anttila, aikamoinen veto. Sattu kerrankin lähteä. Eikö usein tapahdu?
harvemmin tällä kaudella. Saas nähdä, mitä vielä tapahtuu. Tuleeko viikot vielä? En usko. Ja mitä mieltä yläkerta on? Ja kiitoksia Teemu Vanhala taas sieltä alakerrasta. Ja siitä jatkuu sitten Veikkojen seuraava hyökkäys. Lappalainen yrittää pelata maalille. Lohtander ottaa irtona muun pois. Lohtander lähtee tuomaan hyökkäystä, mutta on aika yksinäinen. Koivula tulee mukaan hyökkäykseen. Ampuu todella hyvän rannenlaukauksen. Kiekko ilmaa. Ylärima. Ylärimaa siellä vilahtaa Lappalainen. Virtala. Ja hienosti heittäytyy taas Ahmavuo kiekko eteen. Kyllä pistää KV edelleen groppaa peliin kyllä niin paljon, että haluavat Ranen maljan tänään Tampereelle. Mertanen, Virtala, jättää Penttiselle, Penttinen, pelaa taakse Lappalaiselle. Paljonkohan on Saloniemen Jartsan syke tällä hetkellä? Veikkaa, että Jartsala puskee tällä hetkellä, niin yli 120. Penttinen ampuu ja varmasti ottaa Taponen kilvellä kiekon pois. Kiekko rumpuu, josta Mertanen saa tuikittua kiekon Lappalaiselle ja samalla Veikot vaihtaa ja ottaa rauhallista uutta lähtöä. Myös KV vaihtaa. Tuomas Kiiskinen kiekkoon. Tuomas Kiiskinen, joka voitti Växjö Lakersissa Ruotsin mestaruuden tänä vuonna jääkiekossa. Nyt on taas tämä ykköslajinsa kimpussa Kiiskinen. Kiekko ränni, Otto Saarella hakee irtokiekon. Siellä taas valmentaja Velho Hämäläinen kysyy kokeneelta Jani Lyydiseltä nyt vinkkejä tähän maalintekoongelmiin. Näköjään pientä palaveria oli vaihtoehtoisessa käynnissä. Joo, sillä on asiantuntijavalmentaja Jani Lyyti, jolla varmasti löytyy vinkit joka lähtöön. Hieno lähtö maali eteen. Kiiskistä estetään sen verran, ettei saa mailaa väliin kiekko kulmaan. Saarela. Viivaan Partaselle. Kiiskiselle. Kiiskinen pitää kiekkoa, ottaa Otto Saarelan mukaan vasemmalta. Otto heittää läty maalille ja siellä hakkaa kiekon maali! Se on Mika Hyvärinen! Ja Veikot mukaan peli 3-6. Se on todella tärkeä maali Mika Köyri Hyväriseltä. Kyllä. Ja siinä mies halusi oikeasti tehdä sen maalin. Taisi olla kolmas ripari, mikä upposi sisään. Joo, toinen tai kolmas ripari. Siinä oli Veikot pelaa nyt vähän KV-lääkkeelle, eli KVhan pelaa aika tyypillistä tämmöistä peliä, eli pyöritetään yläkautta ja yksi mies parkkeeraa tuohon maali eteen ja sit vaan heitellään kiekkoa sinne ja ollaan valmiita surmumaan kiekkoa sisään, että Hyvärinen on kyllä hyvä noissa mailakamppailuissa ja maalin edustalla. Hieno maali. Kyllä. Ja Veikot kolme takan. Puolitoista minuuttia ottelun kolmatta erää jäljelle ja sitten vielä kiihkeä neljäs erä. Meitä onneksi tässä palvelee. Ja sieltä Hyvärinenkin saa kerättyä itsensä maalin edusta. Olisiko ollut maalintekijän Lyytiseen vinkki tämä, että ruvetaan toimittelemaan maalille? Epäilen kylläkin, mutta Lyytinen nyt ei ainakaan itse toimittelisi tommosia. Ei, mutta se ei kuulu Jani Lyytisen pelikirjaan tuo ripareen hakkaaminen. Ei missään tapauksessa. Se laittaa ykkösellä tuolta oikeata raiteita sisään. Tässä Veikot on. Ja mennään alakertaan. Tilanne 3-6. Mika Hyvärinen maalintekijä. Oli aikamoinen tahtomaali siinä maalin edessä. Nyt vielä tässä kysellään, että mitä siinä tapahtui. Erotuomari Virta tulee siihen vielä selvittelemään asioita. Mika, aivan loistava tahtomaali. No joo, siellä tuli vähän komposittia leukaa ja ohjelma, mutta ei siinä. 3-6 vielä aika. Tullaan vielä. Ihan varmasti, ei ole mikään hätä. Ja samanlaisia tahtomaaleja tarvitaan lisää. Just näin. Ja pojat yläkertaan. Ja kiitoksia Teemu Vanhala jälleen sinne alakertaan. Palataan. 4:20, 3-6 taululla. Veikot tuo kiekkoa ylös, Lappalainen. Hakee kulmalta Kiiskistä, ei löydä lapaa. KV ottaa irtokiekon, palauttaa omaan kertaan, jossa vahva Veikkojen karvaus. Nyt Veikot nostaa prässiä aivan selvästi tähän peliin, niin kuin pitääkin. Siellä on koko ajan 1-2 vihreitä miestä KV alakerran kimpussa. Kyllä Veikolta pitäisi löytyä enemmän luisteluvoimaa, että
KV on ehkä päästy vähän turhan helpolla. Ja sieltä pitkä kiekko ja aloitus KV:n kenttä päätyy. Kyllä Veikot saa selvästi lisää virtaa tuosta hyvärisen hienosta taistelumaalista. Että. Kyllä ja sieltä Veikot asteluttaa kentälle Virtala, Partanen, Kiiskinen, Penttinen nelikon. Seuraavaksi murtamaan KV:n tiukkaa boksia. Kiiskinen aloitukseen. Kovaa taistelua vasemmassa laajassa, jossa Kiiskinen selviää irtokiekon voittajana Penttiselle viivaan Virtalalle. Penttinen ampuu ranteella, Taponen torjuu hienosti, Kiiskinen reboundi, ajattaa Virtala ja Taponen torjuu jälleen. Kyllä Taponen sijoittuu tällä hetkellä todella hyvin tuolla maalilla, on aina kiekon tiellä. Kyllä. Kyllä tulee pitkä erä KV:llekin, jos Veikot pääsee tällä tavalla myllyttämään ja varsinkin Taposelle, että katsotaan pystyykö KV ottamaan yhtään kiekkoa itselleen haltuun, että Veikothan lähti heti kun menetti kiekon niin kovasti jahistamaan, eli ei anneta kaverille hetkenkään rauhaa, että se on varmasti ihan oikea resepti tähän paikkaan. Kyllä, 27 sekuntia ottanut kolmatta erää jäljellä, Tuomas Kiiskinen häviää aloituksen KV:lle. Josta Harjumäki lähtee tuon tämä kiekkoa, vaan Veikko päätyy kohti. KV:llä ei ole tällä hetkellä kiire minnekään, Veikolla on se kiire. Penttinen. 10 sekuntia erää jäljellä, Kiiskinen ampuu ensimmäiseen blokkiin, jossa Markkanen. Kiekko Partaselle. Sieltä ränniin ja näin summeri soittaa. Kolmannen erän päättyneeksi taululla numero 3-6. KV Rollers johtaa Vuorelan Veikkoja. Kyllä saadaan varmasti huikea viimeinen erä. Joo, 3 maalia takana, niin se ei tosiaan näissä rullakiekkopeleissä ei vielä merkkaa mitään, että tässä saadaan varmasti trilleri vielä. Täällä KV:n penkin takana aika rauhalliset mietteet vielä. Manageri Jari Saloniemi, mitkä mietteet? Yksi siellä jäljellä. Meidän pitää uskaltaa pelata ja sitten se, että meidän boksin on oltava kunnossa, että Veikko pääsi tuossa pari painaa, mutta meidän pitää vaan uskaltaa pelata. Ja tiukka boksi siihen ja homma hoituu. Kestääkö Taponen loppuun asti? Kestää. Aika rauhalliset mietteet täällä penkin takana. Jopa Tuukka Suoniemi on aika rauhallisen oloinen, ottaa vaan hörpy juomaa ja katsotaan mitä tapahtuu. Yksi jännittävä erä jäljellä. Yläkerta, ole hyvä. No niin, ja siellä erätauko haastattelusta päästään takaisin taas yläkertaan. Siellä on valmentaja velho Matti Hämäläinen siirtynyt penkkien eteen, joka tarkoittaa yleensä sitä, että nyt otetaan isoa roolia. Kyllä, ja Kiiskinenkin siellä jo antaa ohjeita, että niin kyllä siellä koko porukka on hengessä mukana. Kyllä, sotaratsu Matias Kiiskinenkin siviileissä saapunut vaihtoaitioon, kun hätä on suurin tällä hetkellä. Kyllä. Nyt on ainakin semmoista asiantuntijaa Veikko-aitiossa, että siellä on moninkertainen rullakiekko SM Liigan pistepörssin voittaja Jani Lyytinen Kainalosauvoen kanssa ja Matias Kiiskinen, niin varmasti ainakin asiantuntevuus on siellä kohdallaan. Siitä ei jää homma kiinni. Siitä ei homma jää missään tapauksessa kiinni. Siinä on ollut kaksi aika tärkeää pelaajaa myös Veikko-rosterin tälle kaudelle. Että ykköskentä sentteri ja ykköskentä oikea laita on tällä hetkellä sivilit päällä siellä. Että vähän vastoinkäymisiä tässä Veikotkin on kaudella joutunut kokemaan. Kyllä. Onko Veikot tehnyt jotain kokoonpanon muutoksia vai? Heillä on Hyvärinen, Penttinen, Lappalainen. Kuka siihen nyt sitten neljänneksi tulee? Että olisi numero 9 Arto Kejonen kenties. Että joko lämääriä ruvetaan kohta käyttämään. Toivon mukaan. Olisi kyllä mukava nähdä lastikentällä. Kyllä. Aika näyttää. En usko, että kyllä vielä tulee. Kiiskinen tulee. Eli siellä on heitetty Virtala ja Kiiskinen nyt laittu eri kenttiin. Siellä ihan hyvä hakea laittaa laajemmalla rintamalla ratkaisuja. Kyllä. Kellossa nämä 12 minuuttia aikaa. Että hyvä kokeilu Veikolta. Anttila Henriksson, Markkanen Suoniemi KV:ltä, Veikoilta Hyvärinen, Kiiskinen, Penttinen, Lappalainen. Ja siitä käynnistyy ottelu 4. erää. Yksi erää jäljellä ehkä tätä rullakiekko kautta, ellei mennä jatkoille, mutta
Katsotaan mitä aika tuo tullessaan, mutta nyt neljän erää kimppuun. Lappalainen tuo kiekko yli puolen kentän. Lähettää maalille, josta ohjuri, kiekko on maali viivalla. Äsä ylellä, oliko maali? Rangaistus, laukaus. Siellä siirretään maali. Markkana siirtää kiekko kädellä, vai onko maalin siirtämistä? Tahallinen maali siirtäminen minun mielestä tässä kohdassa ja mennään rangaistuslaukaukseksi. Veikot toimitti kiekko jo sisään toloppaa, mutta ei maali. Katsotaanpas hidastettuna. Eli... Joo, kyllä. Kyllä se juuri näin oli. Oliko VAR? Oliko meillä VAR? VAR-taulussa katsoi juuri Petri Tiainen, että kyllä siinä tapahtui. Tahallinen maali siirto, josta kiekko viedään pilkulle. Ja... Sanottaisiko Tiainen näin, että ottelun kannalta kohtalaisen tärkeä rangaistuslaukaus? Kyllä. Käännä nähdä ampuko. Kentällä oli, jos se pitää olla, että ampuko Lappalainen vai Kiiskinen? Siellä nyt tällä hetkellä Virtala ja Kiiskinen pyörii tällä hetkellä tuomarin ympärillä. Molemmat haluaisi ampua, mutta... Virtala ei ainakaan kyllä olla kentällä, että tuota... Ja nyt sinne tulee kapteeni Penttinenkin pitämään veikot, omaa veikot palaveen. Varmaan yrittää puhua, että kävikö kiekko jopa maalissa sitten ennen sitä, joo, että... veikkaisin näin. Sen verran vakavia naamoja on, että haluttais ihan suora maali tästä näin, mutta... Olisikohan Teemu Vanhalla kentän pinnassa mitään tietoa, mitä siellä nyt käydään läpi? MM-kisosta tuttu VAR-tuomio tähän nyt haluttais kyllä, että voitais katsoa. Kyllä, varjeltavasti Etelämä ja Lapillahan jääkiekkopyhätössä, niin semmoisia järjestelmiä ole. Katsomusta kyllä yleensä kuullaan aina oikeat ratkaisut. Se on just näin. Petri Tiainen, joka valmenti Lapinlahden luistimen jääkiekkojoukkueen viime kaudella kakkosdivisiona mestaruuteen, niin tuntee tämän hallin kuin omat taskunsa. Mutta sitten takaisin tähän peliin. Siellä arvotaan edelleen rangaistuslaukauksen ampujaa ja jos saisin veikata, niin sieltä tulee Köyri Hyvärinen ampumaan. Itse laittaisin Lappalaisen, jos kentällä oli, josta saa kovaa ampua, niin Lappalainen on aika samentiset kädet kyllä. Ja... Tästä on aika tärkeä maalipeli, on pelattu, tai neljättä erää pelattu vain 17 sekuntia. Jos tästä Veikko tekisi maali, se olisi 4-6 ja... Kyllä. Täysin pakka auki taas. Siellä porataan nyt vähän uutta reikkää. Kaukaloon laitetaan maalia taas kuntoon. Kyllä. KV:lle. Hyvä, sä oot vähän happea, on ollut aika purjassa nyt. Varsinkin kyllä. Taponen on ollut erittäin työllistetty, että saa nyt pikkusen huiliaikaa. Kyllä, Hyvärinen tulee ampumaan. Kokenut Juha Taponen vastaan. Mika Köyri Hyvärinen. Jääkiekkoa tosiaan tällä kaudella Turun Tovereessa Mestiksessä. Suomen Cupin mestari. Sieltä tällä kaudella ja katsotaan mitä keksii Mika Hyvärinen tähän rangaistuslaukaukseen. Lapinlahden täysipäinen yleisö hiljenee. Täällä tulee samenttinen hiljaisuus hallissa. Kaikki jännittää mitä tekee Mika Hyvärinen. Myös täällä selostamossa hiljennytään. Toivottavasti sinne kotikatsomoinkin kuuluu tämä tunnelmallinen hiljaisuus. Ja sieltä lähtee Mika Hyvärinen. Ottaa pari potkua. Ottaa kiekon lapaa. Mika Hyvärinen tulee. Yrittää laittaa, mutta Taponen ottaa varmasti pois. Hyvärinen hakee länkiä sieltä, mutta ei avaa Taponen. Taponen tähän paikkaan länkeä ja jatkaa KV:n yhtenä sankarina tässä ottelussa. No hyvin oli Taponen mukana. Taponen piti längissä kiinni, että tuota... Vähän jäi laimeeksi tuo yritys tietysti. Aina kun längistä yritetään maalia, niin se kun ei onnistu, niin se aina näyttää vähän tyhmältä katsomaan päin. Näin se on. Se on semmoinen paikka, mitä nykyään käytetään paljon, että jos katsoo tässä... Tämän kauden NHL-hidastuksiakin, niin kyllä se vaan länget on se paikka, mistä se tila yleensä löytyy nykymaalimaaleille. Mutta sitten takaisin taas tähän peliin. KV nostaa hyökkäystä. Vili Jesper Koivula lähettää ranteen. Harri Valkonen ottaa kilvellä. Oli hieman huonosti sijoittunut, mutta saa kilven väliin vielä. Mertanen takaa kaapataan. Ja tuomari on ilmeisesti käsi pystyssä kyllä. Siellä. Ja Veikolle tulossa ylivoima. Järventää joutuu polttamaan. Pois ja viisi kenttäpelaajaa kentälle. Tiihonen. Partanen. Kattais Veikko lähtee vaihtamaan ykkösmiehet kentälle ja hakee yksi laadukas paikka. Sen jälkeen lähtee ylivoimaan. Pitkään ei kantanut ihan hieromaan. Kumminkin 3 maalia takana ja enää reilu 10 jäljellä. Kyllä, maali pitäisi saada mahdollisimman nopeasti Virtala Saarelalle. Partanen rauhoittaa Virtalalle. Virtala sinne vaan toinen hakee, hakee linjaa, sieltä pomppii kiekko maali eteen. Ja kun Harjomäki koskee kiekkoon, niin vihelletään peli poikki ja KV:lle 1,5 minuutin rangaistus. Ja Veikolle ylivoiman peli.
Harjumäki taisi lähteä jäähylle. Ja Veikot asteluttaa kentälle taas ykköskorin ylivoiman. Virtala on nyt hyökkäänä siinä. Lappalainen, Kiiskinen, Partanen takakolmiossa. Siinä on semmoinen ylivoimaviisikko, että varmasti KV on tähän varautunut. Lappalainen hakee tilaa, ampuu, Taponen torjuu ja pitää kiekon hallussa. Tämän pelin perusteella, niin jos pitäisi MVP tästä pelistä jakaa, niin varmaan Taposelle aika lähellä on. Kyllä KV. Taponen on ollut tänään hyvä ja kyllä Pelaamo on ollut myös. Pelaamo kaksi upea yksilösuoritusta ja tainnut Henrikssonikin tehdä pari maalia. En ole itse asiassa katsonut ketkä on. Pitääkin ihan vilkaista ketkä siellä on tänään tehnyt. Lappalainen kokiko alueelle, Kiiskinen, Lappalainen ja Veikko ylivoima lähtee pyörimään, Partanen. Lappalainen hakee rannetta, pelaa vasemmalle Partaselle, Partanen poikittain, Kiiskinen ampuu lyöntilaukaksen, menee ohi, Partanen hakee irtokiekon ja ylivoima jatkaa pyörimistä, Partanen, Lappalainen, Kiiskinen, Lappalainen, takaisin Partaselle, Partanen ampuu maskiin, osuu Tapolaa ja siitä KV purkaa. Ja peli viheletään poikki kypärän osuman vuoksi. Taponen siellä katsoo, että onko puhelin kunnossa. Haloo, haloo, kuuleeko Taponen? Joo, kyllä Veikot saa hyviä paikkoja järjestettyä tuossa ylivoimalla. Että Taponen kyllä seisoo maalilla ja pitää paketin kasassa. Että ei, hyvä laukaus pitää olla, että Taposen pystyy tällä hetkellä ohittamaan. Vielä kumminkin 30 sekkaa jäljellä, että se riittää helposti siihen, että kerkee vielä tästä maalin värkkäämään. Se on juuri näin. Aloitusvoitto erittäin tärkeä nyt. Ja erää vaille 10 minuuttia jäljellä. Lähtenyt KV yrittänyt jos pitää kiekkoa. Siinä olisi pystynyt ehkä vähän aikaa pitämään, mutta antavat suosiolla kaikki turhat hölmöilyt nyt vaan pois KVn puolelta. Nyt varmasti tullaan näkemään se, että KV haluaa pelata kaiken ajan pois kellosta, mitä mahdollista. Siitä tulee Kiiskinen, jättää Partaselle ja Lappalainen ampuu ja hieno blokki on taas siellä. KV-puolustuksella Kiiskinen, Lappalainen, Partanen. Lappalaisen kautta pelataan Virtalalle. Partanen ja Lappalaisen lyöntilaukas. Ja taas on KV-pelaajat edessä. On vahvaa blokkipelaamista, vahvaa maalivahtipeliä. Ja sitten vasta isku Henriksson rystyltä. Kulma menee mailla päreiksi. Uutta viulua Henrikssonille. Ja Lappalainen tuo kiekko alueelle. Partanen kiertää karvaajan kiekko maalien eteen, jää pyörimään siihen, josta Lappalainen. No ihaltavaa tuo KV-uhrautuminen. Taas joku 2-3 blokkia, että melkein Veikot saa parhaat paikat, että toimittaa tuota vähän kauempaa, että tommosia roikkuja maalille. Kyllä. Nyt pitäis Veikkojen tosiaan pelata tätä KV-maista peliä. KV on erittäin tunnettu siitä. Heittävät hyviä lepakoita tuota kaukaa maalille. Joku on ohjaamassa tai laittaa kakkoskiekon sisään, niin varmasti Veikkojen pitäisi mennä nyt tähän peliin, niin saata sitä irtokaraa tuonne sota-alueelle. Näkeekö kommentaattorin silmät oikein, että Kimmo Kytökin on jäähyaitiossa, toimit siinä tänään? Kyllä. Myös Kimmo Kytö on saapunut näköjään hallille. Legendaarinen täällä Veikkojen kannattaja tukija kyllä. Kyllä, monivuotinen sellainen. Kyllä. Ja sieltä hakee taas Penttinen uutta vauhtia Veikko peliin. Tasaavat kentällisillä nyt mennään, Penttinen toimittaa maalille. Nyt Veikot hakee tätä juuri, mistä äsken asiantuntijakommentaattori Petri Tiasen kanssa puhuttiin. Laukauksia vaan nyt maalille. Savolainen murtautuu sinne ja Taponen torjuu. KV on tosi hyvä tuossa maali eessä. Melkein nyt parhaat paikat tulee kyllä sieltä, että heiteltään vähän kauemmin. Tossakin Taponen ei, en tiedä edes näki koko laukausta, että seisoi ihan tuossa pioneeriasennossa ja siitä ohjuri sisään ja peli kaventuu, että hyviä toimituksia Veikolta. Kyllä, ja Taponen pystyy kyllä sulkemaan hyvin nuo kiekot, ei ole paljon pommeja. Kyllä, ei jätä ripareita maali eteen. Ei jätä. Kyllä näyttää Taposellakin vähän painavan, pikkusen. Jere Savolainen Veikolta aloituksen Olli Henriksson vastassa, Savolainen vastaan Henriksson. Kyllä on härkä vahva Savolainen, erittäin iso pelaaja, voimakas aloituksissa.
Henriksson vie aloituksesta muikkuverkkojen kautta, aloitus uusitaan, mutta keskialueen puolelle. 110 kiloa täyttä lihasta savolaisella, että se on kyllä tuossa rullakiekossa, kun parkkeeraa tuon kroppansa tuohon maaliin eteen, niin vaikeasti siirreltävä pelaaja. Se on juuri näin. Mertänen vastaan Henriksson. Kiekko jää veikoille, savolainen. Mertanen hakee irtokiekkoa, kiekko jää Saarelalle, Saarela alaa kautta Penttiselle, Penttinen hakee rannen laukausta, taas osuu KV:n pelaajiin. Irtokiekko kulmaa, Anttila vastaan Mertanen, Anttila voittaa irtokiekon, Anttila rummun kautta hakee toiselle puolelle. Siellä on Otto Saarela, erittäin kova karvaaja on Otto Saarela. Ja kiekko takaisin Anttilalle, Anttila tuo alueelle. Hakee rystyltä, Harri Valkonen torjuu. Ja takaisin omaan päähän. Ja Henriksson. Henriksson nurin, tuomarit ei vihellä siitä jäähyä. Peli jatkuu, Savolainen palauttaa omaan päätyyn Mertaselle. Mertanen, Partanen. Tuo alueelle, kiekko takakulmasta ohi, josta sitten Kiiskinen irtokiekkoon. Hyväärinen. Hakee laukausta. Taponen torjuu varmasti ja irtokiekko KV:lle. Järvenpää pistää Lohtanderin puolittain läpi, mutta Valkonen on vastassa ja ottaa kiekon, pelaa oman maalinsa taakse. Josta Veikot taas kontrolloi kiekkoa. Partanen. Aha. Kiekko alueelle. Partanen. Hakee tilaa erittäin tiivis, on KV-boksi edelleen, sieltä haetaan kiekkoa, mutta ei löydä tietä maaliin. Lappalainen, nyt olisi pelin kannalta äärimmäisen tärkeää, että Veikot saisi maalin, tästä saataisiin thrilleri vielä aikaiseksi. Partanen hakee pikku mujulla laukaisupaikkaa, löytää sen, mutta ei löydä maalille asti. Hyväärinen. Kiiskinen. Ja sieltä Lappalaisen kautta haetaan taas maali eteen. Partanen ottaa kiekon ja toimittaa omaan päähän. Tässä alkaa Veikolle pikkuhiljaa tulemaan kiire. 6 minuuttia otteluaikaa jäljellä, 3 maalia perässä. Niin. No ei tässä mitään hataa vielä ole. Malttia vaan. Kaverille ei kyllä kärsi enää antaa. Että. Kyllä tässä varmasti Veikot tulee saamaan paikat 3 maalin. Virtala ampuu, Taponen torjuu jälleen hyvin. Todella tärkeitä torjuntoja Taposelta edelleen. Mertanen. Kiekko jää Virtalalle. Virtala jättää taakse Penttiselle. Kapteeni Penttinen kulmaan Virtalalle. Virtala hakee maali eestä Mertasta, ei löydä. Mertanen ottaa irtokiekon kuitenkin. Hakee edelleen Virtalaa, siitä laukaus. Ja onko Taposen patja jälleen, mikä on edessä siellä? Harri Valkonen pysäyttää Veikkojen maalilla kiekon. Penttinen hakemaan maalin takaa. Karvaamassa Jesse Pelaamo. Ja Saarela hakemaan taas uutta rynnistystä kohti KV-maalia. Saarela pelaa poikittain Lappalaiselle. Lappalainen hakee rauhassa. Kiiskinen. Partanen pitää kiekon hallussa. Pelaa, vaihtaa Kiiskiselle, Kiiskinen takaisin Partaselle, kiekko lipsahtaa pikkusen eteen ja taas joutuu Veikot hakemaan omista vauhtia. Nopea käännös Partasella, näissä Partanen on erittäin hyvä. Lappalainen, kiekko pomppii, mutta saa kesytettyä sen lapaansa. 4 minuuttia jäljellä, Mikko. Kyllä, nyt on Veikoilla pikkuhiljaa. Jännä nähdä, missä vaiheessa Hämäläinen ottaa ensimmäisen kerran veskarin pois. Niin, aikalisä on jo käytetty, että sitä ei enää tarvitse odotella. KV pelaa kellosta aikaa pois. Eivät halua edes hyökätä enää. Laittavat vaan kiekon rumpuun, mikä on täysin oikea ratkaisu tässä vaiheessa, kun johtaa 3:lla Partanen. Kejonen noussut ylös penkiltä. Partanen toimittaa kiekon maaliin, että Taponen torjuu jälleen. Nyt on KV:llä paikkapiste. Ja nyt tulee vasta iskusta KV vahvasti. Upea on yritys, upea on torjunta. Vili Jesper Koivula jälleen todella hyvällä kintulla on liikenteessä. Lappalainen. Jere Savolainen kokeilee ja Taponen torjuu. Lappalainen ohjuri maalille ja Taponen torjuu.
puolitoista minuuttia, Petri Tiainen. Kyllä sitä taitaa vielä olla, Mikko, kuule, 3,5 minuuttia. 3,5 minuuttia, totta. En tiedä mitä kelloa tässä katselin samalla, mutta... Joo, kiire. Mutta aikahan meillä on. Kiitos aika. Tästä iloisesta uutisesta, että... Kyllä. Aika on vielä, mutta kiire ei ole vielä loppumassa. Tätä haluaisi jatkaa vaikka loppuillan tässä näin. Sieltä lähtee Veikolta maalivahti pois maalilta, eli haetaan viidelle pelaajalle ratkaisua. Kyllä. Nyt haetaan upparikasta ruti köyhää, niin kuin pitää. Ehkä vähän kyseenalaistanut, että teetään suoraan aloituksesta. Ei oikeastaan merkittävä ero ole sille, että saanko kiekko heti, että jos se KV saa, jos voittaa aloituksen, niin mahdollisuuden tehdä maali, mutta se kiekko varmasti saa. No nyt se toimi. Kiekko jää suoraan Veikolle. Ja näin kiekko jää Veikoille. Lappalainen toiselle puolelle. Kiekko pysyy alueella. Penttinen. Virtala. Hakee poikittain Kiiskistä. Kiekko pomppii sen verran, että Kiiskinen ei saa sitä suoraan haltuunsa. Kulmassa kovaa kaksinkamppailu. Josta kiekko jää KV:n kautta kuitenkin takaisin Penttiselle. Virtala. Takaisin Penttiselle. Penttinen ampuu ranteella. Ohi menee. Kiiskinen yrittää ilmasta. Jättää taakse, mutta ei ole omia siinä paikassa. Virtala. Ja kiekko menee ohi Penttisen lavaan ja omaan päähän. Peikkojen pitäisi vaan lähteä vaihtamaan miehiä. Turha piiputtaa yhtä kenttää nyt aivan puhki tässä. Että 3 maalia pitäisi kumminkin tehdä vielä. Se on juuri näin, niin kuin Tiainen sanoo. Lappalainen. Laitaan Kiiskinen kokeilemaan. Hyvä laukaus. Ja oliko Tapone? Tapone on välissä. Ottiko mailan tuppi? Kyllä otti. Niin näytti tuomarikin, että mennään P-pisteelle. En tiedä, onko tarpeeksi monta kertaa vielä sanonut, mutta kyllä Taponen pelaa tänään itsestä ottelusankaria. Kyllä. Jos tämmöisellä Veikko-rosterillakin niin pommitetaan 4 erää ja pystyt päästämään vain 3, niin silloin olet yleensä voittanut peli. Ja sieltä Penttisellä määrin upea on blokki taas. Kyllä siellä on, Taposella on torjuntia, mutta kyllä ottanut KV:n mustelmia myös kroppaansa. Että kyllä. Toistakymmentä blokkia on kyllä tuo boksi ottanut tosta. Partanen. Pelaa kulmaa Kiiskiselle, takaisin Partaselle. Penttinen. Pitää saa kärkimiehen blokattua nyt, että päästään ampumaan. Että hieno syöttö Virtalalle. Partaselle ja koko ajan ukkoo siinä edessä. Kyllä pelaa KV todella hyvää joukkuepuolustamista tällä hetkellä. Boksi on tiivis ja ukko on koko ajan kiekon edessä. Penttinen, Partanen. Ja suoraan taas ensimmäisen kokkeen. Ja se tulee jäähy KV:lle huitomisesta. Kiekko kannattaa mennä antaa pois. Ei kannattaa kiekko piti antaa pois siitä. Me maalivahtia, kun ei ollut maalissa, niin Veikot ei saanut enää pelaajaakaan jäälle. Kyllä. Minuutti 52 sekuntia otteluaikaa jäljelle ja KV:lle jäähy Veikolle ylivoima. Ja otetaan kentän pintaan. Vajaa 2 minuuttia jäljellä. Veikkojen ylivoima täällä KV-vaihtoaitiossa. Aika odottavat tunnelmat. Oikeastaan tiivistä. Puhutaan vaan, että rauhassa pidetään boksi ja poissa jäähyboksista. Katsotaan pysyykö se ja nähdään. Minuutti 5-7 jäljellä. Yläkerta. No niin, ja takaisin ottelun pariin sieltä alakerrasta. KV ottaa kiekon ja purkkaa kohti tyhjää maalia, menee ohi. Lappalainen hakemaan Veikolta kiekkoa. 1.40 otteluaikaa jäljellä. Lappalainen tuo kiekon yli punaviivan. Pelaa laittaa Virtalalle. Virtala. Maalineet. Matti Tiihonen on paikalla siellä maalin edessä. Ja tekee maalin. Joo, hieno peli Veikolta. Ja puolitoista minsaa jäljellä ja 2 maalia. Peli ei ole Mikko vielä missään tapauksessa ohi. Kyllä näin on. Se oli ottelun kannalta todella tärkeä maali. 1.32 otteluaikaa jäljellä ja numerot 4-6 maalintekijänä Matti Tiihonen. Vittu. Ja mennään laakeen. Ja niin siinä kävi Veikot ylivoimalla 2 maalin päähän. Hämäläisen Matti, tullaanko vielä? Vielä tullaan. Mikä on viime hetken ohje pelaajille? Ei kai sinä, tunteella vaan. Ei tässä hirveetä ohjata aina. Elikkä tunteella vaan, saas nähdä mitä tapahtuu. Yläkerta. Ja kiitoksia alakertaan. Nyt takaisin kiihkeä 4. erään pari tähän. Minuutti
10 sekuntia otteluaikaa jäljellä, 4-6 taululla. Lappalainen toimittaa, ohi menee. Nämä pitäisi saada Petri nyt rautojen väliin nämä laukaukset. Kyllä, laukauksia vaan. Ja siellä se kiekko pomppii jälleen, pomppii KV:n maalin taakse, jossa Virtala voittaa irtokiekko Saarelan kautta kulmaa Kiiskiselle. Kiiskinen Lappalaiselle ja kiekko pomppii mailla yli ja sitten iskee. Hirveä kyytiä Koivula perään, haluaa tehdä ratkaisevan nyytin, ei pääse kiekkoon, Lappalainen Kiiskiselle. Kiiskinen poikittain KV:n mailoista kiekko kulmaan, Saarela hakee maalin edestä Virtalaa, mutta KV:n pelaajat blokkaa. Ja tässä nyt käy Mikko sille, että aika loppu. Kolvi tsekkaa jäljellä. Kyllä, tällä hetkellä kello käy KV:lle vahvasti. 25 sekuntia jäljellä, kun Veikot lähtee seuraava hyökkäyksi. Nyt tarvitaan laukaa välittömästi, koska tarvitaan vielä 2 maalia. Sen varmasti jätkät tietää, mutta kulmaa se kiekko menee. Ja tämä on KV:n onni tällä hetkellä. Ja KV katkoo kiekon. Ja KV on Suomen mestari 2018. Se voidaan nyt sanoa, kun Markkanen tulee kiekon kanssa hyökkäysalueelle. Syöttää viereen, josta Joni Muikku naulaa ottelun numeroihin 4-7. KV Rollers Tampereelta tulee voittamaan Suomen mestaruuden vuosimallia 2018. Ja tämä varmasti KV:n porukalle maistuu. No kyllähän sen näkee KV-aitiosta. Kyllä tässä jos jollekin porukalle suo tämän Suomen mestaruuden, niin se on kyllä KV. Että nämä samat kaverit on hävinnyt monta vuotta putkeen tämän finaaliin. Että näkee kyllä aitiosta, että siellä osataan oikeasti arvostaa. Kyllä, ja tämä KV:n kausi on ollut semmoinen tuhkimo-tarina, voisi sanoa, että ihan viimeisissä peleissä ratkaisivat paikan vasta pudotuspeleihin ja puolivälierissä olivat 2-3 maalia takana. Tulivat rinnalle, tulivat ohi, paha lampea vastaan, olivat välierissä 1-0 tappiolla. Mikko, reemu repeää. 8 sekunnin kohdalla tulivat tasoihin, ohi. Ja nyt KV Rollers on Suomen mestari vuosimallia 2018. Onneksi olkoon KV Rollers. Niin kuin juuri sanoimme, niin tämä porukka kiva, tämä mestaruuden ansaitsee. Tämä kuitenkin Veikot ja Pahalampi tässä nyt on viime vuosina voittanut, niin kiva nähdä KV:kin voittajana. Kyllä, se on just näin Mikko. Ja kahtolta joukkue ikärakennettakin, että hienoa vielä, että Markkaset ja Harjumäet ja Järvenpäät ja kumppanit pääsee nostamaan ranemalia. Kyllä. Ja näitä jätkiä kun katsoo, niin jotenkin tuntuu siltä, että ei ole välttämättä edes viimeinen kerta. No ei, missään tapauksessa, että eihän näistä kavereista huomaa, että ikä alkaa olla jo lähempänä 50. Kyllä, ja niin kuin tänään ottelupöytäkirjaa tässä katsotaan, niin puolustajien keski-ikä oikeasti on 43 vuotta. Kyllä. Täytyy hattua nostaa todella isosti KV Rollersille ja näille kokeneille jätkille, jotka on tehnyt paljon duunia tämän eteen. Sieltä puuttu tänään Jouni Aalto, sieltä puuttu Markus Jokinen. Puhuttu Markus Jokinen ja NS-tähtipelaajat joukkueesta, niin ne vaan pystyy tällä normaalilla omalla rutiinilla niin hoitamaan niinkin kovaa kuin vuorilla Veikot. Kyllä, se on just näin Mikko. Sieltä ruvetaan pikkuhiljaa menee kentän laijalle. Teemu Vanhala on tuonut MVP-pokaalia jo kaukaloon ja alkaa palkintoseremoniat pikkuhiljaa. Kyllä. Myös tässä vaiheessa haluan kiittää jo omalta puoleltani teitä kaikkia rakkaita katsojia tästä lähetyksen seuraamisesta. Minulle Petri Tiasola on ollut täällä erittäin mukavaa teidän seurassa ja toivottavasti olemme voineet antaa parhaan mahdollisimman kuvan kullakiekkojen finaalista tänä vuonna. Joo, kiitoksia sinullekin Mikko. Kiitoksia erittäin paljon. Siellä Juha Taponen ansaitusti vähän ennakoitinkin, että tullaan palkittamaan, jos KV voittaa mestaruuden. Ekassa erässä taidettiin aloittaa tämä Taposen hehkuttaminen ja ei ollut väärässä tässäkään asiassa. Seuraavaksi palkitaan opeja joukkoja vuorolla vei. Sinun pitäisi varmaan Mikko mennä tuo mitali hakemaan tuolla. Joo, minun täytyy varmaan lähteä tänne kaukalon laidalle nyt pyörimään niitä. Joo, näitä aloitetaan tällä hetkellä pakettiin ja palataan asiaan sitten ensi kesänä finaalissa. Kyllä, ensi kaudella jatketaan rakkaasti. Hyvä. Ruokeeko ystävät? Morjesta. Morjesta, morjesta. 55, Mika Hyvärinen, 56, Lasse Lappalainen, 77, Petri Partanen, 81, Matti Tiihonen, 90, Otto Saarnen, 31, Petri Karhu, 2, Janne Katosalmi, 11,
Manu Passiniemi 14, Kalle Veikka Koivisto 19, Olli Rissanen 20, Jani Lyytinen 23, Matias Laitinen 32, Ati Kupala 40, Jaakko Lahtonen 62, Aino Liikonen 91, Rasmus Kuru. Päävalmentaja Matti Hämäläinen, puolustaja Olli Rissanen ja Tunni Salakka, manageri Kikko Koskinen ja Johannes Liimonen. Seuraavaksi palkitaan vuonna 2018 mestari KV Rollersin pelaaja. 30 Juha Tapanen, 31 Ville Mattila, 2 Tuukko Suomiivi, 6 Eetu Onnikki, 13 Janne Anttila, 14 Sami Järvenpää, 15 Sami Markkanen, 18 Kari Lotanen, 20 Joni Huikku, 23 Jesse Pelamo, 24 Vili Jesper Koivula, 26 Olli Henriksson, 33 Sami Lahtokuo, 44 Jani Harjumäki, 35 Mikael Heijalo, 4 Vili Palola, 6 Jyrki Rantala, 8 Markus Jokinen, 9 Juho Jokiherkkiä, 22 Jonne Riekko, 26 Risto Halenius, 27 Lauri Hukkanen, 27 Jarkko Mäkisela, 29 Jouni Aalto. Joukkueen johtajat Pentti Saloniemi sekä Jari Saloniemi. Päävalmentaja Hannu Leikkanen, maalivahtivalmentaja Jyrki Rannala, puoltaja Kari Leikka, manageri Jari Saloniemi. Puolustamisessa varsinkin. Paljon kurialaisemmin puolusti kuin myö ja teki tarvittavat maalit.
sekä ei oikein meiltä tänään onnistunut, niin kaverille ansaittu voitto ja ansaittu mestaruus. Ei nähty sitä normaalia Veikkojen peliä tänään. Mistä se johtui sitten? Että oliko ennakkoasetelmat ehkä puuttui paljon KV:ta runkopelaajia, niin oliko se jotenkin mielessä? No en usko, ei ainakaan semmoista asiaa käsitelty meillä, mutta en sitten tiedä, että onko pelaajien mielessä ollut. Mutta en tiedä, oliko KV:lla sitten vähän yhtenäisempi nippu tavallaan, kun puuttu muutama kovan luokan pelimies. Mutta ei asiaa meillä mietitty millään tavalla. En tiedä, minkä takia ei saatu parasta irti. Tää ei ollut. Tavoitteena taas on, kun nyt on kaksi typerää finaalitappiota takana, niin ensi vuonna yritetään uudestaan taas. Okei, mutta onnea OPS:sta kuitenkin. Kiitos, kiitos. Ja täällä KV Rollers juhlii. Otetaanko tänne kapteeni Jari Harjumäki, tuppa tänne näin, mennään tähän vähän, peruutetaan, niin kamerakin näkee. Onneksi olkoon! Kiitos, kiitos. Loistava fiilis. Siitä on aika pitkä aika, kun viimeksi oli kultainen mitali kaulassa. Joku sija vuosia. Tätä on harjoitettu näitä loppuotteluita, mutta nyt se tuli taas 7 vuoden jälkeen. Missä ja mikä nyt teki KV:sta paremman joukkueen kuin Veikot tänään? Kyllähän me nöyrästi puolustettiin, että... Ja Taponen hoiti loput. Luotto oli kova Tapo tänään. Oli. Ja vanhoihin miehiin. Aika hyviä nuoriakin teillä on. Pelamo Henriksson siellä, jotka paransi tässä finaali edetessä. Ja ottivat vastuuta nyt, kun Jokinen oli pois esimerkiksi. Kyllä, ja kyllähän toi jokainen noista nuoristakin ansaitsee. Että hienosti pelattiin, ei tässä muuta. Mutta jotenkin niinku näkee, että en ole näin uhrautuvaa KV:tä nähnyt tällä kaudella, että siellä jopa Ahmavuokin heittäytyi kiekko eteen. No hei, jos me tänne päästiin vaikeuksien jälkeen, niin mitä sitä suottaa? Kaikki peli! Tuliko itselle yhtään mustelmaa? Ei tullut, mä kattelin tilanteet hyvin. Ei mitään, lähi juhlimaan, onneksi olkoon vielä! Kiitos! Odotetaan sitten vielä tietysti legendaarinen mestaruuskuva. Sen jälkeen otetaan vielä muutama haastattelu. Katsotaan, saadaanko Suoniemen Tuukka vielä antamaan lopullisia kommentteja. Kyllä KV on tätä odottanut, tätä mestaruutta. Ja näkee, että vanhatkin miehet jaksaa juhlia kaikesta huolimatta. Tuukka Suoniemi. Siellä se nyt killuu. Kyllä voi sanoa, että tänään uitiin kissaa ja koiraa ja Taponen oli aivan uskomaton, mutta kyllä tänään puolustettiin, että jokainen äijä söi kiekkoja ja heittäytyi ja esti ja aivan loistava. Ja alussa oltiin riittävän rohkeita, hyökättiin. Oli suunnitelma, että alussa mennään täysillä ylös ja tehdään upporikasta ja rutiköyhää ja sitten puolustetaan ja se piti. Joo, se näkyy myös tuonne katsomoon, että kyllä uhrautuvaa peliä oli KV:ltä. Kyllä, ja ihan käsittämätön niin kuin kasvu. Paljon jätkiä kuitenkin, vaikka meillä on kokenut joukkue, niin jotka ei ole paljon pelannut. Tosi vaikea puolustaa kuitenkin niin kuin taitotasoltaansa Suomen kovinta jengiä vastaan. Niin meillä niin kuin nyt näijät tässä ihan näissä ratkaisupeleissä, niin tilanne pakotti pelaa hyvin. Aivan loistavia kasvutarinoita nuorilla jätkillä tuossa. Näin on. Mites KV juhli, tässä on eka bussimatka Tampereelle ja mitä sitten? Miten siltä etenee? No meillä oli sellainen Henrikssonin teemottamana, että lähdettiin tähän peliin, että 1,5 tuntia hommia ja viikkojuhlia. Siinä on hyvä plääni, ei muuta kuin onneksi olkoon. Kiitoksia. Tämä tässä.
Leijonat Live kiittää, Lapinlahti hiljenee ja rullakiekkokausi taas ensi vuonna. Kiitoksia.